Hyvää huomenta, rakkaat katsojat. Kello on noin 7:15. Joo, näköjään pari minuuttia ennen aikaa aloitin taas, mutta tämä nyt on ihan normisetti. Keskiviikko aamu ja hyvää huomenta kaikille aamukahvin merkeissä. Toki tämä on jo toinen kuppi, tuossa tuli yksi juotua ja toinen kuppi menossa. Taustan kahvilahan sopii hyvin tähän miljööseen nyt, tai tähän juttuun. Oi. Joo, mitäs tässä nyt olisi kerrottavaa No kuntosalilla eilen tuli taas oltua, se nyt ei varmaan mikään yllätys, ja tänään mennään taas, että aika moista reenisettiä on nyt vedetty, ja tuossa nyt näette, niin tuohon on tullut finni, ja se johtuu siitä taas, kun on aktivoitunut tuossa reenissä, niin finnejä paukkuu. On se hauskaa, kun tässä iässä tulee finniä. Pitäisi käydä ostamassa Klerasiliä. Mä muistan joskus armeija-aikaan, kun olin armeijassa. Mullahan tuli murrosikä tuolla armeijassa ja finniä pukkas ja murrosikä oli päällä. Se vaikeutti kyllä armeijan käymistäkin jonkun verran. Mutta kuitenkin niin silloin mä tein semmoisen ratkaisun, että joka aamu ja ilta pesin kylmällä vedellä naamaa ja sitten mä laitoin Klerasiliä. Eli se oli sen ajan 70-luvun finnivoide. Ja no, onneksi toi ei nyt niin haittaa, että yksi finni, jos se enempää tule, mutta en mä tiedä haittaako sittenkään, en mä kyllä mitään Klerasiliä hakisi, mutta kyllä sen huomaa taas, että tuo runnausreeni tuntuu, että vaikka sanotaanko näin, että se on aika vaatimatonta verrattuna siitä mitä se oli 10 vuotta sitten. Sen verran se kroppasi herää kuitenkin, että vähän finniä pukka. Tämmöistä se on tälläkin iällä. Mä aion tuossa ottaa noita videoita noita kiekkoharjoituksista, mutta mä mietin jo etukäteen, että morjesta vaan Eemeli. Ei kai vielä alkukesäksi, kyllä tämä kevättä vielä on, että katsotaan nyt kun vähän pitäisi lämmetä vielä. Mulla ei ole vielä shortseihin siirrytty, että sitten on kesä. Pitkät kalsarit jäi jo pääsiäisenä poistin pitkät kalsarit, mutta kyllä sitten shortsit on, niin kyllä se vaatii jo hieman lämpimämpiä kelejä. Toi tuulihan on ollut semmoinen hieman inhottava. Mites Eemelillä loppukevääseen? Joo, tosiaan mä ajattelin, että mä laitan jäsenille näkyviin kiekkoharjoitukset, koska omalla tavallaan se on kuitenkin sellainen juttu, että kun mä käyn vaan reenaa, morjesta vaan Laatukanava ja hyvää huomenta. Eli mä käyn vaan harjoittelemassa ja muuta, ei niissä sen isompaa, niin ehkä se jäsenille vaan sitten laitetaan näkyviin ne. Ja voi olla tällä viikolla tulee. Toki en ole kyllä varma, koska mä kävin eilen heittää kiekkoa ja sitten eilen kävin kuntosalilla illalla. Niin ei sitä ihan joka päivä viitti. Into on kyllä kova, että täytyy myöntää se, että siinä on pieni riski, että tulee vähän liikaa harjoiteltua. Ja sitten on taas olkapäät solmussa, mutta mennään nyt maltilla. Kuten mä kerroin, 10 vuotta sitten oli oikeaa runnaamista. Eihän tämä nyt ole tämmöistä pelleilyä lähinnä nykypäivänä, mutta näköjään siitäkin saa finnejä otsa. Saa nähdä, tuleeko muihin paikkoihin. Joo, ja tosiaan mä oon ollut tässä vähän hakusessa miten mä etenen tässä videoiden tekosessa, mutta kyllä mä pikkuhiljaa selkenee tässä kesällä, että voi olla, että mä tänään teen ajeluvideon jo yhden ja sitten toi Kik-palvelu on siitä hyvä kyllä, että sillä voi striimaa paljon huolettomammin, että sitten ulkostriimejä varmaan tulee ton Kik-palvelun kautta. Se on vähän turhaa istua tässä ja tehdä Kik-videoa. Että omalla tavalla tämä YouTube on mitäs paremmin. Ne on vähän niin kuin molemmat parempi, sanoisitaanko näin.
Joo, ja tuosta mä oon iloinen, että KK pöllytti Tapparan, eli toinen voitto peräjälkeen. Ja en tiedä, onko täällä KK-faneja, niin onko ei 2 ilman 3. Mutta kyllähän tuon Tapparan täytyy yksi noista peleistä voittaa, vai käykö siinä niin, että Tappara hävii 2 ensimmäistä ja sitten voittaa 4 seuraavaa. Voiko siinä näin käydä? Voihan siinä käydä, mutta onhan se hienoa, että KK on tämmöisessä tilanteessa. Toistepäin tämä olisi vähän huonompi, jos Tapparalla olisi 2 voittoa alla. Oliko tuo Eemeli muuten Tappara-fani? Muistaaks mä ihan väärin? Ari Korva on huomenna Oulun Kontinkankaalta. Niin, oliko siellä joku tulipalo siellä Oulussa eilen jossain? Oliko se nyt Kontinkankaalla vai missä se oli? Siellähän oli myrkyllistä savua ilmasta. Oliko se nyt eilen? Jossain tuli vaan, että Oulussa on jonkunnäköinen tulipalo menossa. Nythän on paljon ollut tulipaloja. Kyllä huomaa siitäkin, että talvi on ohi. Laatukanava Kotikylän KK. Jumalauta, sulla on sitten hieno kevät ja sitten vielä päälle toi Linda Lampenius ja Pete Parkkonen voittaa Euroviisut. Niin, oliko se Pete Parkkonen sieltä? Eikö hetkinen, oliko se mistähän toi oli? Oliko se Jyväskylän lähdet toi Pete Parkkonen? Mä en kyllä nyt muista. Jotenkin mä ajattelin, että Itä-Suomesta, mutta voi olla, että mä nyt en tiedä. Mistä Pete Parkkonen on kotoisin? Jotenkin mulle tulee Itä-Suomi, mutta toisena heti tulee perään Jyväskylä, en tiedä sitten. Tai KK on OK. Emeli sanoi, että Tappara ei koskaan voi aliarvioida, on niin monta kertaa noussut niistä tilanteista. Se on kyllä totta, Emeli, että kyllä tuo Tappara ei voi aliarvioida, se on kyllä totta. Mutta jos me nyt pelillisesti lähtisin pelaamaan, niin jos mä menisin tänään pelaamaan pitkä vetoa, niin mä laittaisin kyllä nyt Tapparan, koska jotenkin musta tuntuu, että mutta mä en tiedä, pelaako se tänään vai milloin, mutta mä ehkä seuraavassa pelissä laittaisin Tapparan. Tuntuisi vähän oudolta, jos KK vetäisi 3 ekaa peliä voitolla. Se vähän tuntuu niin kuin jotenkin. No on se toki mahdollista, mutta kyllä mä niin kuin pitkävedollisesti pelaisin Tapparan. Mutta en kyllä aio pelata, että en mä en mä siitä mitään ymmärrä. Kun en musta mistään muustakaan. Mutta sen mä tiedän, että Suomi voittaa Euroviisut, että se voisi. Jossain oli kerroin, oliko se 275, mutta en mä nyt sitäkään. Mä oon siis todella vähän pelailen nykyisin. Että, mulla on kestona noin lotot vetämässä ja se saa melkein olla. Ja viikonloppu saa aina muutama euron vakio, mutta ei ole siinäkään oikein hyvin pyyhkinyt. Toi vakioveikkauskin, vaikka se on semmoinen harrastus ollut mulla 10 vuosia, mitähän nyt mä oon sitä jo 70-luvulla aloittanut, niin puoli vuosisataa harrastanut vakioon, niin kyllä silloin kun mä oon niin itse voittamalla voittanut tässä vakiossa, niin kyllä se on vaatinut semmoista todella keskittymistä ja tutkimista ja tarkkailua ja miettimistä. Tuommoisia sunnuntailappuja kun vetäsee, niin ne on sitten sunnuntailappuja. Ja Eemeli toivoo KK:ta. Niin aika moni muuten toivoo, jos miettii, että loppupeleissä mitähän Kouvolassa on asukkaita, joku 50 000, olisiko, sekin saattaa mennä harhaan, mutta äkkipäätä ajateltuna. Niin tai siinä Kouvolan ympäristössä, niin aika moni toivoo Kouvolan voittoa, niin kuin, että olisihan se piristys tuohon jääkiekkoon. Sitten ensi vuonna Jokerit tulee vielä mukaan, niin onhan siinä. Siirtyykö se Eemeli muuten Jokerit faniksi? Miltäs kuulostaisi? Se voisi olla, kun Eemelille tehty kyllä tuo Jokerit. Mä oon sitä mieltä. Siis tarkoitan ihan näin ulkoiselta hapituksesta, en sitä muuta tässä ei ole taka-ajatusta. Se sopii mennä mullekin, sopisi tuo Jokerit. Ja mullahan toki on Jokerit kaulaliina tuossa
sillähän saattaa arvoa olla, kun Jokerit rupeaa riehumaan. Mutta en mä sitten tiedä kyllä, että saako ne Jokerit semmoista joukkuetta kasaan, millä oikeasti voi pärjää. Kyllä noita Tampereen joukkueet on aika kovia, sitä ei käy kiistäminen. Että lätkäkulttuurihan kai Tampereen kautta tullut Suomeen, niin onhan ne kovin noita Tappara ja Ilves. Ja hieno halli niillä on pelata. HIFKilläkin alkaa olla se Helsingin jäähalli vähän niin kuin aikansa elänyt, että pitäisikö se uudistaa kokonaan. Niin, ja pelaako tuo Jokerit tuossa Pasilassa, tuossa Hartwall Areenalla, vai missä ne pelaa? Jossain niidenkin on kotipelit, vai meneekö ne HIFKin? Hetkinen, voisiko ne mennä HIFKin? HIFKin No joo, en tiedä, vaikeita asioita. Mä tuossa katoin aamupäivällä noita Ylen tarinoita tuossa, ja siellä puhuttiin tästä, kun Tampereella on vissiin joku sinimusta liike, vai mikä tämä oli, niin pitänyt marssia, ja siellä on potkittu jotain ihmistä, ja mä katselin uutisoinnin kannalta, niin, mä en oikein tiedä, mistä toi kärjistyi toi tilanne, mutta ilmeisesti tämä vastamielenosoittaja juoksi sinne mielenosoittajien sekaan ja rupesi huutelemaan siellä. No toki hänet olisi voitu poistaa sieltä, että se potkiminen että oli aika typerää, että ja vielä kun naishenkilö, niin no mä en tiedä, onko se mikä ero, eihän pitäisi maassa olevaa potkia päähän, että toi oli kyllä aika noloa kieltämättä. Mutta on tässä monta muutakin pointtia, että kun on tämmöinen mielenosoitus, niin miksi siellä pitää mennä häiriköimään ja niin edespäin. Mutta missään tapauksessa ei näin saisi toimia, että siellä pitäisi olla nämä, jotka pitää huolta tästä järjestyksestä, niiden pitäisi poistaa ja estää tuommoiset tilanteet. Mutta joo, ehkä siinä on haluttu sitten tämmöistä. No en mä tiedä, haluuko kukaan mennä, että saa potkastaan päähän, en mä siihenkään usko. Mutta oli se kyllä sillä tavalla todella ikävä juttu, ja sinimusta liikkeellekin aikamoinen miinus tuossa, että heidän jäsenensä tekevät noin. Korva-Ari sanoo, että kumpikin toimi väärin. Mä oon samaa mieltä, Ari Korva. Mun mielestä mutta joo, siinä on vähän semmoinen juttu, että kuitenkin se naishenkilö ei väkivaltaa tehnyt, eli siihen vastattiin väkivaltaa. Mun mielestä se olisi pitänyt vain taluttaa pois sieltä, vaikka puoli väkisin. Eli se olisi ollut se oikea tapa mun mielestä. Mutta molemmat toimi väärin, ja mun mielestä poliisikin toimii väärin, jos tuommoista pääsee tapahtumaan. Mä en tiedä, miten Suomessa on mennyt tämmöiseen. Jos te mietitte, entisaikoina oli mielenosoitusmarsseja. Okei, siellä marssittiin mielenosoitusmarsseja. Ne haki luvat ja marssi ja teki mielenosoituksen. Mutta nykyaikana, kun joku tekee mielenosoituksen, niin aina on näitä vastamielenosoittajia siellä, niin minkä helvetin takia? Mä en sitä ymmärrä. Siinä on tarkoitus vaan estää toisten demokratiaa, tämmöinen vastamielenosoitus. Ja sitten jos tulee vielä vastamielenosoituksen vastamielenosoitus, niin mitä sitten? Missä silloin mennään? Vai onko se jo? Mitä Sari Korva olet mieltä? Onko siellä mielenosoittajia, vastamielenosoittajia ja vastamielenosoittajia? Vai onko se vielä enemmän? Vasta vihta mielenosoittajia? En tiedä. Vaikea sanoa. Joo, on vaikeaksi tämä maailma mennyt kyllä. Ei helvetti sentään. Joo, tuossa no joo, on se mennyt vaikeaksi. Se on mennyt vaikeaksi. Tuossa kun mä tein tuosta tuurissa, kun olin yötä tuolla tuurihotellissa, niin huomenta vaan Harri Lyyre. Tänään Harrilla kevään viimeinen klubi-ilta, tokka taakse ja elämä alkaa taas. Hienoa Harri Lyyre. Positiivisella aseteella täällä mennään itsekin, että
Mun mielestä hienoa, niin kun mä itsekin tein päätöksen, että mä en ota alkoholia, eli että se on hieno, vaikka siis mä en paljon ottanut tänä vuonna, mä oon tosi maltillisesti. Muutamat kerrat on tullut vähän hörpsättyä ja mä en oikein kaljan juojakaan ollut ikinä, niin nyt kun ei tarvitse mitään alkoholia juoda eikä ostella kaljoa, niin tää on jotenkin niin kuin vapauttavaa. Tää voi keskittyä muihin asioihin. Eli jotenkin mulla on tullut niin paljon uusia ideoita, kun mä mietin, että ei tarvitse, niin jos tulee perjantai tai lauantai, niin ei tarvitse hakea mitään paria saunakaljaa eikä muuta, kun on ihan käytyä reenailemassa ja kuntoilemassa, se on paljon mielekkäämpää homma. Ari Korvan mielestä väkivalta on lisääntynyt globaalisti. Joo, kyllähän siis maailman johtajathan ne meitä neuvoo ja ohjaa, miten toimitaan. Että siinähän se näkyy tämä maailman kokonaisuudessaan. Eli ihminen on vaan niin kuin mennyt taas lähemmäksi eläintä. Eli mun mielestä näin. Lähemmäksi apinaa olemme siirtyneet jälleen. Ja mä en tiedä, se on tämä rahan valta maailmassa. Se on ainut, millä on merkitystä, että kenellä on rahaa. Kaikki muut on sivuseikkoja. Ja siitä puheen ollen muistakaa tulla takaisin jäseneksi. Eli minä olen taas saanut tämän YouTuben kanssa yhteistyöt käyntiin. Että meillä oli pieniä kismaa tässä YouTuben kanssa, mutta olemme selvittäneet sen. Ja näin näille jäsenyydet on jälleen käynnistynyt. Ja tosiaan mä laitan noin kiekkotreenit, mä laitan tuonne jäsenyyden taakse ja myös kuntosalireenit, mitä mä teen, niin mä laitan ne jäsenyyksien taakse. Se on jollain tavalla hyvä tässä systeemissä. Eli tässä on ajatuksena, että tänne YouTubeen mä teen näitä live-lähetyksiä, näitä istumalähetyksiä ja sitten aamuhartauksia, Eemeli, vai mitä nämä on? Eli näitä aamulähetyksiä, mitä on paljon höpöttelyä toivottu, niin mä teen ne tänne YouTubeen ja sitten tuolla kun mä liikun jossain, niin mä teen kikkiä ja sitten ajeluvideot mä teen YouTubeen jälkivideoina ja niin edespäin. Niin jollain tavalla mulla on selkeytynyt tämä, että mä olin vähän niin kuin tässä, että mitenhän mä tässä toimin. Ai Harri pääsee ensi viikonloppuna tuonne saunaan viimein. Kuukausi minut tulipälkeen tosi hitaa. Joo. Toivottavasti nyt ei pala sitten heti, kun on sauna remontoitu ensimmäisen kertaa saunassa. Toivotaan, että ei pala uudestaan. Se on kyllä kumma näin niin kuin keväisin, niin tuntuu, että joka paikalla palaa. Ja paljon noita nuoret tekee tuhopolttoja. Mä en ymmärrä sitä. Kyllä mä itsekin pentuna kävin vahinkoa, sitten mettä palamaan, mutta se oli täysin vahinko ja tietämättömyyttä. Mutta se, että mennään johonkin asuntoon ja laitetaan palamaan, niin se ei ole kyllä, tai kouluun tai mihin tahansa, niin se on kyllä outoa nykypäivänä. Onhan niitä toki aina ollut, mutta jotenkin tuntuu, että nekin on lisääntynyt. Mä en pysty ymmärtämään sitäkin, että jos joku talo jää autioksi, niin ei mene kauan, kun on ikkunat rikottu. Sama mikä kylä, mikä taajama. Ja vielä enemmän mua ihmetyttää tämä graffitien tekeminen. Et sama missä pikkukylässä käyt, jos sielläkin on vähän aitaa jäänyt, ettei ole ihan lähellä valvontaa, niin kyllä siellä jotkut koukerot on tehty. Eli se on kyllä ihmeellistä, että mikä järki tuossa on sotkea kaikki paikat. Pitäisi käydä muuten kuvaamassa tuossa Pispalassa toi ratikka silta, että onko siellä nyt graffideja. Mä silloin pelkäsin sitä, joku se avattiin, että sinne tulee. Ja kyllähän sinne on väliin tullutkin, mutta nyt mä en tiedä tämän päivän. Mä en ole pitkä aikaa mennyt siitä. Niin täytyisiköhän, mulla voisi tänään olla keksittyä ohjelmaa, mutta mun täytyy ensin miettiä monen aikaa, mulla on kuntosali, että jääkö ne torstaille nämä kaikki kuviot. Että. Mutta mä en oikein ymmärrä sitä graffitin tekemistä ja mun mielestä tässä, tiedätkö Ari Korva, mikä on huolestuttavinta tässä graffitien piirtämisestä mun mielestä? Koitapa Ari Korva arvaa, mikä minua huolestuttaa graffitin piirtämisessä. Eemelikin saa arvata. Se on huolestuttavaa nykypiirre tässä graffitien piirtämisessä, mikä mua huolestuttaa syvästi. Huomenta vaan, Seppokin voisi vastaa, mikä mua huolestuttaa tässä graffitien piirtämisessä nykypäivänä. Niin mikä on huolestuttava piirre? Ei se, että niitä on paljon. Se on toki yksi huolestuttava piirre, mutta se on selkeys, että niitä piirretään jokaiseen vapaaseen paikkaan ja välillä ei vapaaseenkaan. Mutta mikä mua huolestuttaa tässä? Mikä siinä on semmoinen
piirre, mitä ei ennen ainakaan niin näkyvästi ollut. Ari Korvan mielestä kansanedustaja osallistuu. No ei se mua kyllä huoli. Kansanedustajan pitää olla kansan mukaan sen. Seppo ei jaksa arvauskilpailuja sun mielipiteestä heti aamusta. No miten sä jaksat, Seppo, edes tulla tänne? Joo, ei toi kansanedustajan osallistuminen, niin sehän on omalla tavalla Arajärvi, niin, vai mikä tämä oli tämä poliitikko, niin se on omalla tavalla se on omalla tavallaan niin kuin, yrittää leikkiä nuorta, tai mitä se nyt leikkii, en minä tiedä. Laatukanavat ei ole taiteellisia ne suttuja. No joo, ei ne ole koskaan kyllä ollut. Ei ne ole ikinä ollut. Ja joskus oli hyvin poliittisia kannanottoja. Nythän ne on aika epäselviä. Mutta hei, semmoinen mua huolestuttaa tässä graffitien piirteissä, missä on kirkkoveneet. Jumalauta, miettikää, kun 70-luvulla, kun mä olin nuori, jos joku töhersi jonnekin jotain, yleensä se oli kirkkovene. Eli kyllä tuossa vielä voisi sanoa, että 80-luvullakin oli kirkkoveneitä paljon, mutta 90-luvun lama on kirkkoveneet vienyt graffitiin. Eikö ne osaa enää piirtää kirkkoveneet? En tiedä. Mutta oletteko te kiinnittänyt huomiota, kun on graffiti, niin enää ei ole kirkkoveneitä. Eli tämä mua huolestuttaa. Eli tässä on eli ennen piirrettiin kirkkovene, oli yleisin. Ja sitten määrätyt tekstit, H-alkuiset tekstit, mutta niitäkään ei oikeastaan enää ole. H-alkuisia tekstejä eikä kirkkoveneitä. No Sepon mielestä graffitit on poikkeuksetta rumia. No kyllä ne yleensä on. Ainut on tuossa Tampereella tehtaan alueella seinään maalattu. Ne on ihan hyviä kyllä. Siellä on kyllä jo taiteellista osaamista. Eli mähän on kuvannutkin, siellä on kyllä hienoja graffiteja tehty talon seinään, mutta omalla tavallaan ei voi Seppo olla liian kriittinen, jos miettii tuommoista niin kuin jossain moottoritien varreskikin on seinä ja siihen joku käy vetää raffite, niin se on aika pikaisesti täytyy tehdä, kun se täytyy kuitenkin tehdä salaa. Niin jos on autoliikennettä, niin siinä on aina kiire käydä töhertämässä ja sitten ja jossain ne täytyy tehdä lampun valossa, kun ne pimeässä ilmestyy. Niin. Mä mietin tuossakin, muutamassa paikassa on nähnyt graffitin, että se on piirretty jonkin seinään. Eli mä oon miettinyt, että siinä täytyisi olla aika pitkät tikkaat, että sinne ylettyisi. Toinen vaihtoehto, että on menty katon kautta ja köyden varassa piirretty. Mutta kyllä se vaatii jo intoa aika paljon. Et siinä on jo sitten, sanotaanko sitä todellista intoa tehdä niitä. Mutta joo, kyllä se on siis aina kuulunut omalla tavallaan kulttuuriin toi. Mä en tiedä, oliko luolamaalauksetkin aikansa graffiteja, aikansa nuoriso kävi töhertään niitä, voihan se olla. Joo, on niitä jotain hienojakin. Se on totta kyllä, että ei voi täysin, mutta tuossakin kun mä katson, niin tuolla on vedetty tuohon sähkötolppaan tuolla, niin jollain vihreällä joku teksti, mistä ei saisi mitään selvää. Ei voi olla se H-alku, ei tuossa ole selvää. Mutta kirkkovenet toi ei tai en mä tiedä muuten. Olisiko kirkkovenetkin muuttanut malliinsa vuosien varrella? En osaa sanoa. Ei toi kyllä näytä kirkkoveneeltä. Vai Seppo, onko nyt semmoinen ongelma, että mä en enää muista, minkä näköinen kirkkovene on, että onko mä niin vanha jo, että muisti prakaa. Voihan se olla niinkin. Ehkä nuo koukerot onkin sitten kirkkovene, mutta mä en enää muista, miltä kirkkovene näyttää. Voi saatan, paha tilanne. Mutta joo, kyllä selvästi ne on mun mielestä kyllä katoava luonnonvara kirkkoveneet. Pitäisikö niitä alkaa suojelemaan jotenkin, jos olisi joku vanha? Mä muistan muuten aikoinaan tuossa, kun Ari Korosat Alien-vene. Mä muistan aikoinaan 70-luvulla, kun mä asustelin tuolla Vantaalla ja
Koivu Haassa. Niin siellä oli tämä Jehovan todistajien pääkonttori. Niin siellä oli puhelintolppi tai sähkötolppi oli laitettu, että Jeesus tulee kohta 70-luvulla. Niin niitä oli aika useisesti laitettu niihin sähkötolppaan. Jeesus tulee kohta. Oliko se vielä, että oletko valmis? Jeesus tulee kohta. Olikohan näin? No joo, kuitenkin niitä lappuja, niin tässä mä kävelin tuossa Tampereen keskustassa, niin siellä oli sama plakaati. Niin mun mielestä kun mietitte, että 70-luvulla oli, että Jeesus tulee kohta, niin sitten jos siitä laskee 89, 90, 2000, 2010, 2020, siitä on 50 vuotta aikaa, niin onhan se ihmisen elämässä niin pitkä aika, että ei voi sanoa, että Jeesus tulee kohta. Eikä edes lähiaikoina. Eli mun mielestä meitä on huijattu jo 70-luvulla tämän mainostuksella, että nyt on kiire. Sehän on nykyisin huijarit perustaa siihen asiat, että ne laittaa jonkun asian, että nyt on kiire toimii näin tai menetät tilaisuuden. Kaupassa on sama, kun meitä ostan kauhean kiire, että tämä tarjous on 8 sekuntia enää voimassa, tee päätös nyt. Niin omalla tavallaan Jehovan todistajat on pitänyt samaa mainosta jo 70-luvulla, että Jeesus tulee, oletko valmis? Eli periaatteessa nyt olisi kiire, että Jeesus on tulossa, mutta siitä on 50 vuotta aikaa ja Arikoissa, että Jeesus tulee, oletko valmis? Jossain oli, että Jeesus tulee kohta tai joku tämmöinenkin oli se Jehovan todistajien. En muista, niitä tekstejä oli hieman erilaisia, mutta sanoma on aina sama. Eli kova on kiire ennen kuin Jeesus tulee. Mutta 50 vuotta on mennyt siitäkin jo, että en tiedä sitten kauan sitä pitää odotella. Ei se näytä tuleva. Ei tule lopun aikoja, Korva Ari. Ja nythän tietysti uskomat ja uskovaiset ja monet tämmöiset järjestöt ja muut povaa maailmanloppua. En mä siihen usko kyllä. Tai ainahan se joskus tulee, mutta nyt että se tulisi meidän elinaikana. Ari Korvan mielestä Jeesus on tullut jo. Ai jaa. Eikö se ole Donald Trump eikä Jeesus? Vai onko se tullut väärällä nimellä? Mutta siis mihin se Jeesus on tullut? Ei ainakaan Suomeen, kun ei sillä ole mitään yhteyttä Suomeen. Eli ei se ainakaan tänne. Eli mihin se olisi se Jeesus sitten tullut? Ai niin, mutta tuollahan pelaa Englannin liigassa Jesus pelaa Englannissa. Jos olisiko se sitten? Sieltä taitaa muuten pelata useampikin Jesus. Joo. Mutta joo, virheellistä markkinointia on, Ari Korva, senhän sun on myönnettävä, että Jehovan todistajat ovat meitä huijanneet väärällä markkinoinnilla. Eli siis ei kaikki kiistäminen käy. Eemelin mielestä Arhimäki hoitaa graffitit. Niin on sekin mielenkiintoinen pointti kyllä, että Arhimäki käy sottaamassa, mutta joku kännissä me teemme kaikki viisaita asioita. Ai Juhani Hannin mielestä Paavo tulee kohta. Niin, Paavo tulee, oletko valmis? Harmi, että toi Paavo jo on ikäinen, että se on kohta niin kuin
Mutta hei, mites käy Juhani Hanni, kun Paavo Väyrynen kuolee, niin nouseeko se 3. päivänä enää uudestaan? Tämä on vielä selvittämätön asia. Tähän voisi Ari Korvakin ottaa kantaa, että jospa se tosiaan Paavo, kun heittää veiväisinä, se nousee 3. päivänä, en tiedä nousuuko se taivaisiin, mutta Paavon ylösnousemis voi kyllä olla vielä edessä. Ari Korvas, että ei tainnut olla JV-plakatti ensinkään. Niin, tarkoitatko Arhimmakin piirrosta vai mikä JV-plakaatti? Miten Juhani Hanni meinaa valmistautua Euroviisujen katselemiseen? Vai valmistaudutko samalla lailla kuin mihinkään kaikkeen muuhunkin, eli et valmistaudu mitenkään? Kyllähän siihen voisi valmistautua. Ylikireet housut jalkaan ja perukki päähän, niin olisi vähän niin kuin tunnelmassa mukana. Valitettavasti kun ei pysty kuohuvaa ottaa, kun mä olen sitoutunut raittiuteen, niin tai en mä oikeastaan ole sitoutunut raittiin, mä en vaan ota alkoholia. Tämä on niin kuin omalla tavalla mielenkiintoinen asia. Ai mikä JV, mikä helvetin JV, Jeesus tulee. Kyllä se oli Jehovan todistajien plakatti siellä aikoinaan Koivuhaas Vantaalla. Kyllä se oli Jehovien laittama. Siinä oli vielä luki se, se toimipisteen, mikä tämä nyt oli siellä Koivuhaas, mutta se on 70-luku. En tiedä nykypäivän plakaateista, että kenen ne on. Ja Juhani Hanni ei ole ajatellut asiaa. No täytyyhän sinun vähän ajatella. Linda Lamppainen soittaa kitaraa ja kukaan ei muuten sanonut, mistä se Pete Parkkonen oli kotoisin. Mä epäilin Itä-Suomea tai Jyväskylän seutuun, mutta en ole kyllä varma. En ole kyllä varma, että mistä on kotoisin. Mutta nämä on nämä Jeesus-jutut ja muut. Ja, Ari Korva ei osannut lukea silloin. No ilman kos, joo. Niin, se on mielenkiintoista miettiä tätäkin, kun me ollaan tässäkin puhuttu tätä uutisoinnista ja muusta. Niin omalla tavallaan Monika ei tiedä, mitä tapahtui 50-60-luvulla. Mä tiedän, kun olin paikan päällä. En toki joka paikassa ollut, mutta 50-luvun loppuhan oli hyvä sienivuotta. Silloin oli paljon kyllä kanttarelle. Huomenta vaan Katjalle ja mukavaa keskiviikkoa. Kepeästi keskiviikossa, joo. Joo, tosiaan mä just tuossa kerroinkin, että mä laitan noin kiekonheittotreenejä laitan sitten jäsenille katsottavaksi, että katsotaan nyt mitä niistä tulee. Mulla ei nyt ole mittaa, mä nyt vielä kyllä sitä tarvikkaan. Mä oon heittoasentoa nyt, mä oon katsonut vähän täältä YouTubesta opastavia videoita, miten mä saan ton käden tonne kunnolla taakse, että mulla jää vähän alas se ja niin edespäin. Ja sitten jalan asentoa, kyllä siinä on miettimistä paljon. Mutta kun meilen kävi heittää, niin mä sain aika yksi epäonnistunut heitto, muut oli kohtuullisia. Toki pituutta olisi saanut olla enempiä korkeutta, mutta kohtuullisen hyviä oli jo muutama. Että kyllä se pitää varmaan 2 kertaa viikossa käydä heittämässä. Ja jos te mietitte, että mä vaan käyn pelleilemässä, niin siinä mielessä olette hyvin väärässä, koska mä olen liittynyt Suomen Urheiluliittoon, maksoin veteraanien jäsenmaksun 38 €. Eli mä liityin ja nyt mä katson sitten, että missä mä käyn heittelemässä. Tänä vuonnahan mulla on epäedullinen sarja, kun mä joudun 6-vitosiin, niin se on mulle huono sarja, koska siellä on nuorempia heittäjät, mutta
ensi vuonna mä pääsen 70, eli mulla on tässä niin kuin periaatteessa vuosi aikaa treenata kiekonheittoa. Tänä vuonna voi tuntumaa käydä hakemassa ja olemassa viimeinen, mutta kyllä mä niin kuin ajattelin, että 70, jos mä saan pidettyä vaan tämän reenisysteemin, niin kyllä mä ajattelin, että siellä voisi jo sijoituksen saada. Mutta katsotaan, ei sitä etukäteen, niitä ei palkintojakaan jaeta. Ja mullehan se voittaminen ei ole se tärkein asia. Toki mä lähden yrittämään parhaani, minkä pystyn, mutta mulla on tärkeää, että pääsen vaan suorittamaan, kisaamaan. Se on kivaa. Mä tykkään kisaamista. Kilpailusta mä tykkään, mutta voittaminen ei ole mulle pääasia, koska mä oon sitä mieltä, että tärkeintä ei ole voitto, vaan jalokilpailu. Se on mun mielipide kyllä. Ja tuossa on vähän niin kuin tuon selän kanssa on semmoinen juttu, että se selän pyörittäminen, niin se on vähän haastavaa. Olisi varmaan nuorempana pitänyt käydä tanssimassa enemmän, niin olisi tämä liike näin. Mutta tällä mennään. Kyllähän mä siis olen semmoinen peruskankea, semmoinen jurrikka niin sanotusti. Eli ei siinä edes pakata ja heitellä, mutta kiekkoa kokeillaan se, mikä pystyy. Mutta kivaahan se on. Toi kiekko, mä mietin tuossa, että toinen vaihto mulla olisi sitten ensi vuonna mennä penkkipunneruskisoihin, mutta mulla on vähän semmoinen epäilys, että kun mun painoluokka on tää 115 kiloa, niin ei mulla ole mitään mahista saada mitään siedettävää tulostakaan. Niin parempi, ehkä emme vielä täysin sitä ole hylännyt, mutta musta tuntuu, että ei kannata sitä penkkiä veivaa, kun ei siellä niin ole mitään oikein mahdollisuuksia. Siellä on niin hyviä nostajia, jotka on ikänsä nostellut ilman isompia loukkaantumisia ja niin edespäin. Niin ei siellä oikein, niin kuin, sitä on vähän niin kuin muukalainen englannissa, kuten laulussakin. Eikö Englishman New Yorkhan se oli? Englantilainen New Yorkissa. Seppo, se on tyypillinen suomalaisuuden, lähdetään tekemään paras ja katsotaan, mihin se riittää. Ei ole näin, Seppo, kyllä. Ei se näin ole. Ai niin, se tarkoittaa ammattiurheilija. No se on eri asia sitten. Se on eri asia. Tämän takia ei oikein pärjätä missä. Niin, mutta sä puhut huippu-urheilusta, Seppo, mutta tämmöinen harrasteurheilu on eri juttu. Eri juttu, että meillä on paljon semmoisia Seppoja, jotka ei lähde kilpailemaan, kun ei voita, niin suomalainen asenne siis harrasteurheiluskin on se, että on pakko pärjätä, voittaa, että lähtee mukaan. Sen takia osallistujamäärät on niin pieniä. Eli mun mielestä silloin, kun puhutaan harrasteurheilusta, niin mukaan vaan kaikki harrastamaan ja katsoo, miten siellä pärjää. Mutta eri asia se ammattiurheilu, ja siinä mä oon sun kanssa samaa mieltä tässä ammattiurheilussa, että siellä on tosiaan semmoinen, että lähdetään tekemään paras, eikä se, katsotaan mihin riittää. Siinä se on oikein. Eli ollaan Seppo siinä ollaan samaa mieltä, jos sä puhut ammattiurheilusta. Mutta jos me puhutaan harrasteurheilusta, niin se on eri asia. Sinnehän mennään harrastamaan. Ja mähän en ole mikään urheilija, en ole ikinä ollut. Eli ainoat mikä, no joo, en mä sano. Kaikki ei viitti sanoa. Seppo sanoi, että susta on tärkeintä jalokilpailut sinne vaan penkkikisoihin. No Seppo, sä taas vähän vedät mutkia suoraksi, eli tässä on semmoinen pointti, että miksi mä ajattelen sitä, että se vaatii niin paljon siihen keskittymistä siihen penkkiin, eli se on niin, se ei ole sen väärti. Eli periaatteessa tuo kiekonheitto on niin kuin, siinä saa aika monipuolista salireeniä ja kropalle. Tuo penkki on hyvin yksipuolista. Eli kun mä olen rikkonut tuon olkapään jo 4 kertaa, niin en mä oikein usko, että mä viittin 5. kertaa sitä rikkoa sitten tuon penkin takia. Et se on tässä on tämmöisiä pointteja. Seppo kysyy, että niin, mihin minä harrastikin osallistun ja mihin en. Niin en osaa sanoa, mistä mä tiedän. Mikä nyt on sitten harrasteurheilua. Eli
Mä en tiedä, siis se, jos puhutaan harrasteurheilusta, niin sehän tarkoittaa silloin, että kuuluu johonkin tämmöiseen liittoon, että on niin sanotusti urheilupiirissä. Ja sitten jos vaan muuten käy kilpailemassa, niin sehän ei urheilua välttämättä ole. Eli nämä on myös semmoisia, mutta sitten puhutaan taas, että onko tikanheitto urheilua. No voihan se olla, mutta en mä tiedä, mihin siinä pitää kuulua. Mutta en osaa Seppo kyllä äkkipäätä. Kai sä käyt jotain uimaan liittyvä. Jotenkin tulee mieleen, että sä voisit olla jossain, et sä kyllä ole kuviokelluntaa harrasta, mutta vesipallossa voisit olla. Mä vähän voisin epäillä. Ja jatspaletissa. Nämä on semmosia. Ja mitkä vois olla. Tanssissa et kyllä varmaan. Ai mut nimimerkki, Seppo Hovimestari. No se on vaikeuttaa kyllä vähän. Rivitanssia Seppo sä harrastat. Tulihan se sieltä, hieman kesti. Joo, se voisi olla sun tyylinen, tuo rivitanssi. Joo, mulla on se aina tämmöisiä suunnitelmia, koska siis elämässä pitää olla tavoitteita, että pysyy pyörät pyörimässä. Ja toinen asia, mikä mulla oli tämä karaoke laulaminen, sitäkin mä tein tuossa jossain vaiheessa, niin nämä on semmoisia, että ei nämä ole mitään semmoisia, että elämän tärkeimpiä asia, vaan elämässä pitää olla jonkunnäköisiä suuntia, että pysyy kone käynnissä. Vanha sanonta, että vierivä kivi ei sammaloida, ja mun mielestä se pitää kyllä paikkaansa. Että kyllä, jos miettii, että jos mäkin olen tämän ikäinen ja eläkkeellä ollut jo vuosikaudet, niin jos miettii, että tässä vaan olla möllöttelisi ja kattolisi telkkariin, niin kyllä tämä olisi niin kuin aika pitkä veteistä. Mutta sitten kun on jotain tämmöisiä tavoitteita ja niin edespäin, niin elämässä saa uutta sykestä. Kuntosalihan mulla on ollut jo sen 35 vuotta nyt ainakin, mutta toki sitä ennenkin nuorempana kävi harrastelemaan. Nyt, Juhani taas ikkunasta katsonut, että Paavo tulee ja heiluttanut häntää siellä. No joo, West Endiin ja sehän taitaa olla Epsoossa. Epsoossa joo, West End. Mutta elämä on kyllä mielenkiintoista. Ai Piltemä, ai saatana, toi olisi kyllä hyvä. Mä itse tänään mietin, pitäisikö käydä Piltemässä vetäsemässä ruuat, koska se on kyllä aika edullinen paikka kahville ja aamupalalle. Et siitä kun kerää sopivan lautasen, niin siinä saa kyllä ihan hyvät. Se on melkein paras aamiaispaikka tällä hetkellä toi Piltemä. Mä oon siinä käynyt Kangassalan Piltemässä aika monta kertaa. Ja tänäänkin vähän ajattelin, että pitäisikö siellä käydä, mutta saa nyt nähdä. Piltemä on kyllä tuossa vetänyt kovan setin, kun se teki tuon aamupalasysteelin. Ikeahan yritti jo aikaisemmin ja saikin sen onnistu, mutta tuo Piltemä veti heti niin ohituskaistalla ohi. Ja kyllä tuo paljon työläiset käy syömässä aamupalaa ja päivällistä tuolla eihän ole nimetty päivälliseksi, mutta siis näin saahan sieltä valita mitä haluaa. Saa hampurilaista ja lihapiirakkaa 2 nakille ja niin. Ari Korva potee lieviä flunssaoireita. Joo, sehän voi olla myöskin Ari Korva tämä kevään siitepöly. Eli sekin voi, mulla ainakin tuntuu, että silmiin käy, vaikka en ole kyllä allergialääkettä ottanut. Mutta tuntuu siltä. Onko siellä muuten Piltemää tuolla Oulussa? Ja eihän se riitä, että on Piltemä, täytyy olla Piltemän aamupala. Huomenta vaan Lidl Nokkonen. Täytyisi olla Lidlin aamupala sitten myöskin. Tuossahan ei ole tuossa Lahdesjärven Piltemässä
Vai onko se, mikä se nyt on se paikka, onko se nyt Lahdessa? No sanotaan nyt Lahdesjärven Pildemassa, niin siellähän ei ole aamupalaa eikä ruokaa. Seipon mielestä olisi hauska tietää, mistä ihmistä ne käärii rahat tuommoiseen pyörittämiseen. Maailma tietysti, mutta joo, paljonko vaatii. Arikorosot on ja uusikin tulossa. Onko aamupala siellä Oulun Piltemässä? Kyllä se melkein tuo Piltemä aamupala on, jos miettii mitä siihen ottaa, niin ei kyllä kannata periaatteessa sitten melkein tehdä. Rupeaa olemaan joku, siinä on tuoreet sämpylät ja nakit ja lihapirakka 2 nakilla taisi olla jopa 5 €, kahvi on euron ja morjesta vaan X-ray ja mukavaa keskiviikkoaamua. Onko Piltemä siinä Lahdentien varressa? Onko uusikin rakennus? Siis tarkoitatko se Kangassalan Piltemä? On se aika uusi. Siinähän tosiaan Lahdentie, Tampere-Lahtitie. Niin siinä on se muutaman vuoden siinä ollut. Se on aika iso Piltemä ja hyvät on kyllä pöperöt ollut siinä. Joo, siinä mä oon käynyt muutaman kerran. Tossahan ei ole tuossa Lahdesjärven, niin siellä ei ole ruokapuolta. Niin ja muistutan vielä, tuossa alhaallakin lukee, että muistakaa liittyy jäseneksi ja niin sinne tulee noita kiekkotreenejä. Voi olla, että huomenna mä yhden reenin vetäsen, mutta katsotaan nyt. Tuntuu taas, kun on suunnitelmia, niin sitten ei saa mitään aikaisesti. No mä kyllä salilla käynyt ja eilen kävin salilla ja heittää kiekkoa, mutta tänään mä käyn salilla, niin katsotaan sitten mikä on huomenna toi kiekkoheittointo. Kyllä siinä vähän niin kuin rupeaa tuntuu toi reena. Kuten mä kerroin, niin tuohon tuli Finni eilen tuossa reenin aikana. Nyt se on vähän niin kuin asettunut, on se tuossa vielä. Niin kun taas on innostunut reenailemaan, niin Finniä pukkaan. Liisat, juu, sitä tarkoitti, onko se isompi kuin Lakalaivassa. Mun mielestä se on kyllä isompi, koska siinähän on se ruokapuoli niin kuin erikseen. Ja on se muutenkin ehkä, kyllä mä sanoisin, että se on isompi neliömäärältäkin. Ja uudempi tietysti. Lakalaivassa on se vessakin, on siinä kun menee sisään siellä oikealla. Ja niin tuossa on oikein kunnon vessat tuossa Kangassalan Piltemässä ja ruokapuoli erikseen ja sillekin on erikseen. Onhan se paljon isompi joo, kyllä vaan. Jos melkein sanoisi, että puolet isompi, niin en aika kovin paljon valehtele, mutta sitä mä näin äkkipäätä arvellen sanoisin. Mutta hyvä, että tuommoisia juttuja meilläkin Suomessa tulee, niin kuin ruotsalainen firma se toki on, mutta se, että tämmöinen edullinen ruokapaikka, jos itse ei viitti tehdä eikä ole mahdollista, niin toihan on kyllä. Eli jotka asuu tuossa Kangassalan lähelle, niin ei varmaan muualle menekään aamupalalle kuin tuohon Piltemään. Toki niitä ruokia saa illallakin, ei kai siinä mitään eroa ole sitten. Ja hintahan siellä on kyllä edullinen, että ei tuo Ikea nyt kyllä pärjää tuossa oikein. Mun mielestä tuo kahvikin, kun saa tuossa Piltemässä, niin sehän maistuu ihan oikealle kahville, ettei ole semmoista samanlaista kuin Ikeassa, se on murukahvi ja se ei ole kyllä hyvä. Ai Liisa, pitää käydä vielä sisältä sinne lenkille, alkaa Lakalaiva kyllästyttää. Joo, kannattaa viedä. Ja sitten ruokailut siinä ja kiertely siellä, niin
Joo, kyllä mä jos itse menen piltemään, niin kyllä mä käyn siellä Kangasalalla, koska mun mielestä siellä se on helpompi ja just se, että siinä on se ruokailumahdollisuus, että se vie voiton kyllä. Hei, muistakaa myös yläpeukuttaa lähetys ja hypettää. Täällä on mahdollisuus myöskin hypettää näitä lähetyksiä. Mäkin olen sen toiminnan lähinnä unohtanut kokonaan. Ei mulle tullut edes, kun mä oon katsonut jotain videoita, niin sitä hypetejuttua, mutta siinä pitää ilmeisesti ensin tykätä, niin sit voi hypettää. Niin ei niitä muista aina painaa niitä tykkää-nappeja. Se on vaan näin kaikilla. Mutta mä muistutan teitä, arvoisat katsojat, että painakaa tykkää-nappia ja hypettäkää tämä video. En mä tiedä, onko se mitään merkitystä mihinkään, mutta tämmöinen toiminto siellä kuitenkin on. Eilen huomasin, kun painoin yläpeukun yhteen videoon, niin siihen tuli se, että hypetä. Mä painoin sitäkin saman tien. Joo, tuossa eilen, kun mä niin katsoin kikkiä hetken aikaa, niin sieltä tuli tämä, mikä parssi on nyt, se on vähän niin kuin toi Big Brother-talo, vähän samanlainen systeemi, että sinne kikkipalvelussa porukka menee ja sitten ne oleilee siellä talossa ja Jetro tuolla näkyy olevan. En sen pitempään katsonut, jotain kärrynpyöriä ne vissiin heitti vai mitä ne teki, muutama jätkä siinä. Mutta no Jetro siellä oli, mutta noin muuthan oli mulle ihan nobodyja, kun ihan outoa porukkaa. Ne on niin nuoria ja tollaisia, jotka ilmeisesti on jossain muissa palveluissa, Kikissä ja Twitchissä ja näissä. Voi olla kyllä YouTubessa, mutta mulle se oli ihan nobody-porukka. Jetrohan siellä oli, niin kyllä mä hieman mietin totakin, jos ajattelee niin kuin että Jetro on siinä, olisiko se jossain 50, ei se taida ihan sitäkään olla. Niin sitten tuo porukka on semmoista parikymppistä, 2-30, niin jotenkin tuntuu, että mikä ei kuulu joukkoon. Mutta Jeti on tietysti semmoinen, että on sanavalmis ja etukäteen kuuluisa, niin sen takia tietysti tuo puoltaa paikkaansa, mutta en tiedä sitten. Mitähän se itse mahtaa ajatella? Mä muistan joskus aikoinaan, kun mä kävin jossain Järvenpää Kilda taisi olla se ravintola nimeltään, niin yökerho, niin mä olin joku 3-5 vanha kai, niin mä menin sinne yökerhoon, niin mä mietin vaan, että mä olen liian vanha tänne yökerhoon. Siellä oli ihan semmoista 20 ja muuta, niin kyllä mä mietin, että mä olen liian vanha siellä yökerhossa. Ja sillä linjalla on pysytty, ei ole tullut yökerhossa käytyä. Joo, jossain vaiheessa sitä johonkin asiaan vaan liian vanhaa. Katja sanoi, että Jetro on 17.3. täyttänyt 50 vuotta. Okei, katsotaanko mua kahvia vielä. Ai se on 50. No joo, sit. Tää on vielä rajumpaa tää mietiskely. Onko tää enää lämmin? Oi. Se on muuten vanhemmiten tulee tämmöisiä sanontoja, kun mullekin tulee oi, kun nousee tai istuu, niin oi. Ja mä katsoin tuon johtajan matkassa tuossa KIK-palvelussa, niin se sanoi aina huh. Eli meille tulee tämmöisiä iän myötä, oi, voi. Eikö se ole aika mielenkiintoista? Ei sen takia, että sattuisi mihinkään tai tuntuisi mitenkään, mutta jotenkin vaan se tulee. Joo, 50 Jetrolla ikää. Kyllä Jetro semmoinen mainoskasvo tietysti on, kun verbaliikkaa on ja muuta. Arin mielestä mun julkkunaama. En mä nyt sitäkään tiedä. Jetro elää omaa elämäänsä ja omalla tavallaan. Että ei kai me voida Ari Korva häntä tuomita, koska no toki
hänellä on yhteiskunnan kanssa ongelmia, mutta sehän ei meille kuulu. Kellä nyt ei olisi. Eli verottaja on kimpus kaikilla ja niin edespäin. Katjansa Jetro taitaa siinä joku ketuhäntä kai, no niin, se on Katja enemmänkin todennäköistä, että näin on. Ari Korva luuli vanhemmaksi. Mä alettiin kyllä nuoremmaksi, mutta nämä on näitä. Nämä on näitä. Mutta en mä tiedä, siis meillä on yhteiskunta, missä on lainsäädäntöjät ja niiden valvojat, niin jos Retro niiden kanssa pystyy pelaamaan, niin eikä se meille kuulu. En mä tiedä, en osaa sanoa. Miksi mun pitäisi tuomita? Se on pitkä lista, jos rupeaa tuomitsemaan. Ari Korva Raamatun sanoen, älä tuomitse, ettei sinua tuomittaisi. Eli en mä sen takia nyt sano, että joku on julkkunaama, että kyllähän tuo Jetro on viihdyttävä henkilö. Paitsi, että mä en ole se reissuvideoita enää katsonut. Mä vähän aikaa niitä katoin, mutta omalla tavalla nekin on vähän sitten, ei mua kiinnostanut Tsekkoslovakiat ja nämä tämmöiset. Ari Korva on nuorekkaampi ja viriili. Miten se ilmenee toi viriiliys? Mutta kyllähän toi viriili, toi Jetrokin matkustelee pitkin maailmaa ja menee tuommoisiin ohjelmiin. Kyllähän siinä vielä on se tietty polte päällä. Mutta joo, jos puhutaan näistä videoiden katselumasta, niin kyllä mä Okkia mieluummin katsonut kuin Jetroa. Okki on semmoinen omalla tavallaan niin kuin vähän, ei ole niin väkisin tehty ne jutut, mutta en mä nyt sitäkään huomannut katsoa. Mullakin on nämä, mitä mä aina katselen, niin se niin kuin vähän aikaa katselee, ja sitten mä en jaksa katsella. Eli mulla on mennyt nyt kyllä tämä YouTubessa tämä katsominen näihin kuntoilu- ja voimailujuttuihin valitettavasti. Eli vaikka mä tässä tietysti sanonut, että mä runnailen vaan menemään, mutta kyllä mä siis aina on vähän katsonut erilaisia ohjeita, että toisiin noudata ja toisiin en. Ja tässä kiekossa niin mulla on vähän semmoinen, että kyllä tuo hyviä vinkkejä tuli, miten saa niin vähän kiertymään tänne päin. Ja huomassahan tuossa boksin masinessa, eihän mulla mennyt vähän yli 900. Kun normitulokset on aina ollut se 930-950, niin omalla tavallaan siinä huomasi, että ei ole tätä liikettä tullut tehtyä. Mutta katsotaan kesällä, että josko se 950 taas pärähtäisi tuon. Ei tuntunut pahalta kyllä ollenkaan. Yksi luoti meni vähän silleen ohi, että se osui liian ylös, että vähän otti pipiin, mutta onpas kuiva iho. Jumalauta, että on kuiva iho. Se on tämä koneellinen ilmastointi taas. Mutta tämä on näitä. Mä oon vähän huono laittaa rasvojakin. Että mä en oikein käytä mitään lääkkeitä enkä rasvoja eikä oikein mitään. Että olen siinä kyllä No nyt mä otin eilen muuten, mä mietin kun mulla oli vähän semmoinen olo, että ei oikein niinku hyvä fiilis, niin mä kävin jostain kaupasta verilättyä ja vetäsin niitä naamaan, niin jotenkin tuntui, että raudan puutos oli, niin heti se kyllä auttaa heti on vireempi olo ja jotenkin musta tuntuu, että aina talven jälkeen on sama juttu, että keväällä niin tuo raudan puute iskee. Mä en tiedä, no joo, se talvella tulee varmaan syötyä kyllä vähän huonosti, eikä D-vitamiinikaan saa. Niin. Ja verilätyt on hyvä tapa hankkia rautaa, ei tarvitse ostaa mitään pillereitä. Ja toinen tietysti on tämä maksalaatikko, että näitä kun syö, niin sitten taas palautuu toi rautatasapaino. Mutta joo, se on monesti, mä muistan sen sitten vasta, kun rupeaa olemaan silleen, että kesken päivääkin on tässä ihmettelee, väsyttää niin helvetisti, vaikka nukkuu. Niin. Sitten muistaa aina se rauta. Raudalla on raudan puut. No ei ole enää, mä söin
Veri lätyi. No, tuossa toissapäivänä muuten tuli aika hyvä elokuva telkkarista. Mun mielestä se oli taas, olen sen varmaan jotenkin, että mä oon nähnyt aikaisemmin, kun nyt se tuli, niin oli se kyllä aika hyvä. Mä en muista yhtään, mikä sen nimi oli. Mutta se oli se tarina, kun siellä oli jonkun vanha mummo joutui niin sanotusti pakkohoitoon ja sitten sen poika rupesi pelastamaan sitä. Niin se oli kyllä hyvin juoni ja hyvä tarina. Että harvoin tulee silleen ihan telkkarista niin joku elokuva ja miettii, olipas tämä hyvä elokuva. Että oikein hyvä. En muista kyllä nimeä. Koska mä rupesin vaan katsoa sitä ohi mennä ja mä mietin, että mitäs tää. Mä olen tämän joskus varmaan nähnyt aikaisemmin, mutta en ihan tarkkaan enää muistanut. Sitten mä kattelin sen yhdellä vedolla ja mietin vaan, että olipa hyvä elokuva. Katsotaanpas muuten, se oli muuten toissapäivänä, eli tässä TV ja 4.5. 2026, olisiko se tossa? Iltapulusta, kun näkyy, onko toi 4. päivä? Mikä kanava se olisi? Tuolta se voisi löytää. Olisiko se ollut 5? Joo, täältä löytyy. Tämmöinen elokuva, Ai Karealot. Eli siis ICAREA-lot. Eli mitä toi nyt suomennettuna on, välitän paljon. Niin Maria Grauson on kierrolaillinen edunvalvoja, joka ottaa hoitaakseen varakkaiden vanhusten omaisuuksia, mutta hän ajautuu ongelmiin, kun hänen asiakkaan paljastui olevan gangsteriyhteyksiä. Toi oli kyllä hyvä. Suosittelu tästä. Joo. Se tuli maanantaina TV5. Se piti mukanaan ja siinä oli jopa semmoisia hyviä juonenkäänteitä, muutamia. Toki ei se nyt täydellinen ole, niin kuin ei mikään varmaan ole, mutta Katja sanoi, että Iltalehden toimittaja oli soluttautunut palvelutaloja kyllä karseita kohtelua vanhuksia siellä. Joo, on se kyllä ihmeellinen tämä maailma, että vittu millään ei ole mitään väliä.
Ari Korva sanoi, että onko hullua ostaa kiekko ja heittää se heti kauas pois. No onneksi Ari Korvanin kyvyt ei riitä siihen, että pystyy kauas heittämään. Se on tässä hyvä puoli. Sehän voi sanoa, että se on melkein kuin pudottaa sen vaan. Huomenta vaan duunari, onko duunipäivä tänään. Tossahan muuten täällä mulla on täällä kaupassa myynnissä Mene töihin -kuppi. Sehän varmaan on itse kullekin hyvä lahja. Pitäisi taas jossain vaiheessa tehdä arvonta noista muutamat mukit panna maailmalle, mutta katsotaan nyt, jos saa muutaman jäsenen liittymään tähän, niin sitten voisi tilaa muutaman mukin ja pistää pieni arvonta. Mutta katsotaan nyt, tässä kesällä tulee kaiken näköistä tapahtumaa ja sitten kiekkoharjoittelut vain jäsenille. Mutta tietysti, jos ei niissä ole mitään katsomista, niin ei sitä kannata jäseneksi liittyä. Nämä on näitä mielenkiintoisia. Ja ihmisten ajatusmaailmaa ei pysty tietämään. Se on mahdottomuus. Aina voi jonkun suunnan osviita antaa, mutta ei sitä kyllä pysty tietämään, mitä ihmiset puuhailee. Mä nyt tässä vähän huokailen ja katselen tuossa, kun mä mietin tämän päivän ohjelmaa. Kello on 9. Että nyt täytyy sitten kohta miettiä jo mitä syö ja mitä muuten puuhailee. Täytyy pundeeraa. Pitäisi tähän partakin ajaa taas. Tämäkin on semmoinen, että mullahan ei nuorena kasvanut parta ollenkaan, joskus vasta 30 jälkeen. Ja nyt tuntuu, että se sitten aina tekee muutaman päivän jälkeen. Katsessa golfissa vie hullumpaa, kun pallo menee hukkaan. Tuossa yksi espoolainen poika käy aina etsii keränee ja pesee ja myy sitten halvalla. Jaha, niin joo, jotkuhan tekee totakin. Mä en tiedä paljon tuommoinen golfpallo maksaa, mutta niin. Onko se kannattavampaa kuin tyhjien tölkkien kerääminen sieltä golfkentältä? Se on vähän kaksipiippunen juttu. Mutta nyt oli kyllä köyhä vappu. Ei oikeastaan serpenttiiniä mä en tainnut nähdä yhtään ja sitten tölkkejä en nähnyt kyllä, kun muutama ainut tölkki oli. Et kyllä oli köyhä vappu. Eikö ne enää juhli ihmiset vappua samalla lailla vai mikä siinä on? Vai ostaako ne sitten jotain muuta? En tiedä. Arikolliset vettä sataa ja luonto kiittää kohtaan lehtipuussa. Mä just katsoin eilen, kun mä ajoin autolla, niin koivuissa alkoi olla aika paljon pikkulehtiä, että kyllä se äkkiä vihertää. Just kun saadaan vihreät, niin sittenhän se alkaa jo syksy tulemaan, että ei tässä kannata vielä paljon hyppiä. Mutta kyllä se kesä nyt sen kuukauden 2 kestää, että kyllä me tästä lähdetään. Sen takia ajatuksena on nyt tässä, että kun kesän saa tästä menemään, niin sitten Espanjaan syksyllä. Kaitisa Tampere oli aika hulinataloinen muuta. Joo, mutta mä en ole keskustassa käynyt. Että mulla aika harvoin viitti lähteä keskustaan, kun ei siellä mulle ole kyllä oikein mitään käymistä. Että ei ole mitään syytä mennä keskustaan. Kaikki tarvittavat asiat, mitä tarvii, saa koneella hoidettua. Ei oikein tarvetta mennä. Tuoda työhön töihin kohta nukkumaan, okei. Tuossakin oli muuten se, että kun mä aikoinaan kuvasin tuossa Tampereen keskustassa eri juttuja, niin ei ole semmoista paloa siihen enää oikein. Sepon mielestä on ihan kesä, heinä, elokuu, jopa syyskuu. Nykyään kesästä niin vähän enemmän kuin 2 kuukautta. No ei se Seppo ole kyllä oikein kesästä tämä. Mutta tämä on makuasia, Seppo. Kyllä mä sanoisin, että sitten vasta kun se yölämpötila on 10 astetta, niin sitten ollaan kesässä. Ei se vielä kyllä ole. Mun mielestä se oli joku määritelmäkin. Katsotaan.
No joo, tässäkin katsoo, niin seuraavat 2 viikkoa niin menee vain pakkaselle välillä ja sitten on 6 ja 4, niin ei se ole kesäseppo. Katsotaan nyt mitä Helsingissä siellä. Siellähän vesikin voidaan, niin se voi olla, että siellä on eri ei sielläkään ole. No niin Seppo, täällä tulee sulle vastaus. Kesä alkaa virallisesti, kun vuorokauden keskilämpötila nousee pysyvämmin plus 10 asteen yläpuolelle. Syksy alkaa, kun vuorokauden keskilämpötila laskee pysyvästi 10 alapuolelle. Talvi alkaa, kun vuorokauden keskilämpötila laskee pysyvämmin 0 puolelle. Joo, ei ole kyllä keskilämpötila ollut vielä 10, Seppo, eli ei vielä olla kesässä. Aika lähellä kuitenkin. Katsotaan, Kyrklätsissä paistelee aurinko, ihan pienet lehdet pois. Tuossa 6 oli -2,5. Joo, ei se ole kesä. Se on ihan määritelty, että Joo, Helsingissäkin on tilastojen valossa on 10-13, mutta nythän ei ole ollut. Eli tilastollisesti pitäisi jo Seppo ehkä olla. No ei vittu, kun tuli pitkää räntti. Täällä on nyt keskilämpötila Helsingin Kaisaniemessä on ollut vuonna 1845 5,8 astetta. Sitten täällä on ollut 1850 on ollut 9 astetta. No 10 astetta on ollut 1872. 1800-luvulla on 11 astettakin ollut. Sota-aikaa on vähän viileämpää. 54 oli 11 ja 59 ollut 10, 11. Aika tasasta tämä on ollut 1800-luvulta asti. Mutta 23 on ollut 10 ja 24 13 ja 25 10. En tiedä mikä on tällä hetkellä maksimilämpötila. Mutta 1800-luvulla on miinuksen puolella on kyllä ollut aika useasti. Larikorvalla plus. Joo, miinuksella 24kin 0,1 ja 25 0,3. Eli ei ole Seppo kesä vielä, mutta ei ole kaukana. Mutta nämä on näitä laskennallisia juttuja. Jos jostain tuntuu, että nyt on kesä, niin ei muuta kuin baanalle vaan. Paikassa, mutta tänään lupailee lämpöä. Nämä joskus pitää paikkaansa, mutta ei nekään aina. Tänäänhän pitäisi olla oikein aurinkoinen päivä, niin sieltä se kyllä näyttääkin, että tänään olisi niin kuin 10 astetta olisi lämmintä. Tästä on helppo niin ajatella jos aamulla on 4 ja 6 ja illalla on 5 ja 3 ja päivällä on 10, niin keskilämpötila ei ole 10 astetta, vaan se on hyvin paljon alle. Olisiko se joku 8, mutta lähellä se on kyllä sitä keskilämpötila 10. Mutta sitten torstaina menee yöpakkasille. Joo, 4-5. No tuossa jo keskilämpötila saattaa olla lauantaina, kun siellä on
Aamuyöstä on 4-5 ja sitten päivällä on 15 ja illalla 10, niin siinä voi keskilämpötila olla jo 10 paikkeilla. Sunnuntaina jo sitten selkeästi, kun alin on 5 ja 10, ei kun 8 alia tai 7 ja sitten on 10 illalla ja välissä on 16, niin siellä menee yli 10 keskilämpötila. Sitten sataa vettä. No kyllä se ensi viikon loppuna näyttäisi, että olisi niin kuin kesä näiden lämpötilojen perusteella. Keskilämpötila menee yli 10 viikonlopun jälkeen se. Sitten sataa kyllä vettä aika lailla, mutta mun mielestä tuo keskilämpötila pysyy tuo 10 hujakolla aika lähellä. Jos se viikonkin pysyy, niin sehän on kesä silloin. Joo. Eli ensi viikon lopun jälkeen ainakin Tampereella on kesä, Seppo, mutta katsotaan, onko se sitten Helsingissäkin. No joo, sunnuntaina 6-15. Kyllä se taitaa 10 olla keskilämpötila ensi viikonloppuun Helsingissä. Kyllä se on. Täytyykö tehdä ensi maanantaina lähetys, että hyvää kesää? Siltä se näyttää nyt. Joo, kyllä se menee keskilämpötila 10. Eli ensi viikonlopun jälkeen alkaa kesä. Jee! Ainakin tämä sivistyksen parissa. En tiedä, miten sitten tuolla Oulussa. Pitää katsoa. Ai, huonolta näyttää, Ari Korva. Ai. Tänäänkin vaan 5 astetta ja 7, 9 ja miinusta. Mutta entäpä lauantai, sunnuntaina? Aamulla aletaan 6 asteella ja päivällä menee 14 ja illalla 7. Se on aika lähellä 10. 10. Ai Kotka plus 6 aurinkoista. Kotkassa menee kalenterin mukaan. Tänään on 6. päivä ja 6 astetta lämmintä, niin huomenna Pekka, siellä on sitten 7 astetta lämmintä. Ari Korva sanoi, että pitääkö alkaa miettiä kesäkumeja. Ei kai vielä kannata. Se on sama kuin pitkät kalsarit pitäisi vaihtaa vasta juhannusaattona tai sen jälkeen. Monesti ihan juhannusaattona on vielä tullut lunta. Älä nyt hoppuile, Ari Korva, että siinä juhannuksen jälkeen rupeat sitten vaihtelemaan. Ja elokuun lopussa laittaa takaisin, niin sitten on ainakin turvallista ajella. Mutta joo, mä siirsin tuossa pitkät kalsarit jo pesukoneen kautta kaappiin niin tuossa pääsiäisenä. Enkä oikeastaan kaivannut, että tämä on kuitenkin tämä ilma. No tuossa ulkona, jos on enemmän aikaa, niin vähän kylmä toi tuuli on, mutta muuten yleensä mä oon pitkät kalsarit vastasin kesän alkaessa luopun. Nyt mä oon kuukauden etuajassa. Se on melkein 2 kuukautta jo. Saa nähdä, joutuuko Karpalomme huostaan. Ai, sulla on uut koodijääriä tulossa, okei. Ai. Mä en tiedä, mulla on jotkut halpisrenkaat, mutta kyllä ne ihan hyvät on. Ei oikeastaan, mulla on niin vähän ajoa, että se on melkein sama millaista. Onpa kuivat jalatkin, munhan täytyy kyllä jotain rasvaa laittaa. Miten se on noin kuivunutkin ihan? Vai Pekka sanoi, että ei vielä kesäkumeen pohjois nyt kultaista pälvipanoja aikaa. Pälvipano, joo.
Tuossa jotkuhan ajaa siis kitkoilla kesät, talvet, ja siinä on se ongelma lähinnä, että ei ne kitkatkaan ikuisia, kun siinä muutaman vuoden vetää, niin kyllähän se pito ei enää ole minkäänlainen sitten talvella. Mutta niitä tulee varmaan harvaksi. Tuo talvi-kesärengassysteemi on hyvä, se muistaa aina, että pitää vaihtaa, ja sama tulee mitattua nuo urasyvyydet. Arikorva sanoi, että viime kesänä uudet halpikset ei kestänyt. No, kyllä se aika huonoa, jos ei vuotta kestä. Pitääkö se aina suditella niitä risteyksissä? Sä et ole Arikorva enää nuori poika, että se on kukkisten juttu sudittaa ja kaasuttaa. Et eihän meidän vanhat ihmiset lähdetään silleen kuin rauhallisesti liikkeelle. Ai, mutta se olit virilli vielä. Niinhän se oli. Tai no Jetroa virilimpi. Mutta se on kyllä varmin tapa saada nuo renkaat rikki, kun jättää jarruttamisen viime tinkaan ja kaasuttelee risteyksissä ja niin edespäin, niin kyllä ne kuluu siinä. Kahdella pyörää kurveihin ja niin edespäin. Arikorvan mielestä nykyautot ei edes sudi. No sutiihan ne. Nehän vasta sutiikin, kun jos sä mietit jollain sähköautolla, siinä on tehoakin niin paljon, että... Vai meinaatko, että automatiikka estää sutimisen? No ei, mulla ei ole niin uutta autoa ollut, en mä tiedä. Voihan se olla. Olen vähän huono tähän vastaamaan, mutta onko uusissa autoissa niin hyvä tekniikka, jotta ne sudi? Ainakaan kesällä. Talvella toki sutii sama mikä tekniikka on. Arikoiset pitää ottaa luistonnesto pois. No joo, kyllähän ne saa sutimaan vaikka luistonnestokin, että jos painaa kaasua vaan, mutta se voi olla, että nyt uusissa sähköautoissa voi se tekniikka olla niin kehittynyt, että ei se anna tehdä semmoista toimenpidettä. Mä en kyllä tiedä. Pitäisi joskus käydä uudella autolla ajamassa. Tai en mä tiedä, tarviiko mun sitä tietää. Onko sillä mitään merkitystä? Oho. Joo, paljon on kaikennäköistä suunnitelmia tuossa kesäaikaa. Katsotaan, mikä toteutuu. Ei välttämättä kaikki, mutta en mä ota siitä turhia paineita, että mennään pikkuhiljaa. Niin automaattisesti laskee tehoa, okei. Niin Pekka Vesa sanoo, että hapristuu, jos ei pakee paljon ajaa. Aurinko syö, suojatkaa renkaat auringolle. Järjellä sanoo, että eihän se sudi, jos on luistonesto. Joo, mä en tiedä, miten se teknisesti menee, mutta kyllä mulla on kaikki autot sutinoit, vaikka luistonesto päällä, mutta se riippuu varmaan tilanteesta ja tien pinnasta, ja siinä on monta tämmöistä pointtia. Ja onko etuvetoinen vai takavetoinen? Pekka kysyi, että olisiko valkoiset renkaat autoon niin hyvää. Mun täytyy toi katsoa. Kyllä mä katson, kysytään tekoälyltä. Jos autossa on käytössä luistonesto, voiko auto silti sutia, jos liian nopeasti painaa kaasua? Kyllä voi, mutta järjestelmä rajoittaa sutimista lähes välittömästi. Luistonesto sallii usein pienen alkuluiston havaitakseen pidon menetyksen ennen kuin se leikkaa moottorin tehoa tai jarruttaa renkaita. Eli kyllä se siis sutii. Sitä mä mietin kanssa, että mulla on ollut luistonesto, jos häkäiseen lähtee, niin kyllä se sutasee, mutta auto estää sitten sen enemmän. Tekoäly taas kertoo, missä mennään. Pekka kysyy, että olisiko valkoiset renkaat hyviä autoihin, että aurinko ei niitä vahingoittaisi niin paljon.
Valkoiset renkaat kestäisivät kuumuutta, mutta UV-säteily haurastuttaisi ne nopeasti ilman mustaa hiiltä. Hiilimusta suojaa kumia murenemiselta ja pidentää renkaan käyttöikää merkittävästi. Eli Pekalle vastaus, ei ole valkoiset renkaat hyvät, kun niistä puuttuu hiili. Hiilimusta suojaa kumia murenemista ja pidentää renkaan käyttöikää merkittävästi. Eli toi, että renkaat ovat mustat, niin sehän on parempi kuin että ne olisi valkoiset. Kyllä tämä tekoäly on vaan kumma epeli, täytyy sanoa. En ole sittenkään tuommoista edes ajatellut. Hei, otetaan muutamia muitakin, jos haluatte tietää, niin kysytään taas tekoälykysymyksiä. Tämä on mun mielestä hauska vempaa. Kun mä ajan autolla, niin mä juttelen tämän kanssa monesti, että ei sen takia, että mä poden yksinäisyyttä, mutta tämä on hauska. Tämä antaa joskus hyviä vastauksia. Joskus se kyllä on ihan sekaisin, mutta en muista, mitä mä viimeksi taas kyselin. Niin, Minkälaiset mahdollisuudet Pete Parkkosella ja Linda Lampeluksella on voittaa Euroviisukilpailu? Tällä hetkellä ei ole virallista tietoa siitä, että Pete Parkkonen ja Linda Lampela osallistuisivat Euroviisuihin tai Suomen karsintoihin UMK. Mikäli he pääsisivät edustajiksi, heidän mahdollisuutensa riippuisivat täysin kappaleen laadusta ja Onhan ne mukana esikarsinnassa Liekinheitin kappaleella. Olet aivan oikeassa, he todellakin ovat mukana. Pete Parkkonen ja Linda Lampenius kisaavat UMK 2026 finaalissa kappaleellaan Liekinheitin. Tässä arvio heidän mahdollisuuksistaan. Vahvuudet. Yhdistelmä viuluvirtuosia ja karismaattista poplaulajaa on Euroviisumittapuulla erittäin vahva. Liekinheitin kappale. Paljon on vedonlyöntitoimistojen kerroin tuolle Liekinheitin kappaleen? Vedonlyöntikertoimet vaihtelevat, mutta Liekinheitin on tällä hetkellä vahva kakkossuosikki kertoimella 2.15–2.50. Että johtaa vedonlyöntiä niukasti, mutta Parkkosen ja Lampeniuksen kerroin laskee jatkuvasti vahvan ennakkopöhinän vuoksi. Sepon mielestä kunnon aivomätä. Tekoäly on hyvä, Seppo. Sä oot vaan niin juuttunut tuonne. Jos tässä on minua sanottu jääräksi, niin Seppo se vasta jäärä onkin. Eli mennään, Seppo, nyt 2000-luvulla ja tekoäly on tullut jäädäkseen. Eli siihen pitää vaan pikkuhiljaa sopeutua. Ja paras tapa on sopeutua käyttää sitä. Kun se on näin vaivatonta puhelimesta, yhtä nappia pitää pohjassa, niin tekoäly pomppaa. Mitäs mieltä olet siitä, kun Seppo hovimestari sanoi, että aivomätää on tämä tekoäly? Seppo taitaa olla huolissaan luovuuden ja ajattelun puolesta, mutta tekoäly on vain työkalu, ei aivojen korvike. Kaikki riippuu siitä, käytetäänkö sitä mielen laiskistamiseen vai ideoiden lennättämiseen. Sepon mielestä se tekee meistä todella typeriä. Seppo on oikeassa siinä, että liiallinen nojaaminen koneeseen voi passivoida ajattelua. Tekoälyä tulisikin käyttää sparrauskumppanina, joka haastaa omaa päätelykykyä sen sijaan, että se vain sanelisi valmiit vastaukset. Joo, Seppo. Tässä periaatteessa mihin sitä käyttää. Sehän on se juttu. Mun mielestä se on hyvä. Kyllä se on helpottaa paljon tuossa matkalla, jos mä kysyn vaikka jotain lounaspaikkoja, ettei tarvitse Googlella niitä hakea. Niin toki tuo tekoälykin käyttää Googlea, mutta kuitenkin kyllä se helpottaa. Se riippuu vähän miten. Ja sama kuin tuossa navigaattorissa reitin suunnittelun, niin enää ei tarvitse erikseen osoitteita näpytellä eri paikkoihin, vaan kertoo vaan tekoäly, minne mennään ja mitä kautta. Niin se sanot hetki, suunnitellaan reittiä, sinne se tulee. On siinäkin toki virheitä, muutaman kerran se yrittää ajattaa kiertolenkkejä, mutta onhan se aika kuningas toi. Navigaattorissa toi tekoäly on kyllä ihan kuningas. Eli mä olen hyviä hetkiä viettänyt sen kanssa ja en mä tiedä vaikuttaako se älylliseen ajatteluun, koska jos mä ajan vaikka reitille ja kysyn missä on lounaspaikka,
lähin ja mitkä hinnat on, niin se helpottaa elämää kuin se, että mä pysähtyisin ja Googlella katsoisin ne asiat. Mä voin kysyä ne suoraan. Eli tämä ei, Seppo, mun mielestä kyllä vaikuta typeryyteen, vai päinvastoin. Sehän antaa vaan uutta luovuutta tuohon, mitä sieltä kyselee. Mutta tosiaan, jos tekee vaikka jonkun hakemuksen tai jonkun asian, sitä käyttää tekoälyä, niin voi olla kyllä, että se kokeisiin vastaa tekoälyllä. Niin. Mutta en mä tiedä, monista asioista. Aikoinaan televisio oli kamalin asia. Se teki ihmisistä typeriä ja näin se varmaan on tehnytkin. Mutta siinä laajuudessa, mitä aikoinaan kun televisio tuli, niin kun puhuttiin, niin eipä ole tapahtunut. Mutta sitten tietysti tämä netti typeryttää ihmistä ja ihmisen käytöstavat huononeet tämän netin myötä. Mä en usko, että Seppokaan tuolla normielämässä menee jollekin sanomaan tuommoisia. Että netissä niin hän kirjoittelee välisattiin mitä sattuu, koska omalla tavalla tämä sattikin tekee ihmisestä hieman typerämmän ja käytöstavat huononee. Satti huonontaa ihmisten käyttötapoja. Mitäs mieltä Pekka Vesala oot? Onko näin? Mä oon sitä mieltä, että sattien käyttäminen niin huonontaa ihmisten käytöstapoja. Ja yleensä internetissä kirjoittaminen. Onneksi mä en kirjoita missään, niin ei ole sitä riskiä. Ei ole mitään, mun mielestä ei ole mitään järkeä oikeastaan kirjoittaa. No johonkin sattiin, mä oon tuossa hetkinen tuon johtajan matkas kikkiin, niin sinne sattiin mä kirjoitin pari kertaa, mutta siinä se melkein, mä en oikein tiedä miksi mä sinne kirjoittaisin. Niin en mä kirjoittele sit ollenkaan. Ja se on vähän monen asian kanssa, kun aina kun jos jotain tekee, niin miettii, että miksi tekee, ja sitten huomaa, että ei miksikään tarvitse sitäkään tehdä. Ja nyt voisi kysyä, että miksi mä harrastan kiekkoa tai punttisalia. Mä tykkään tehdä niitä. Siinä on paras asia tässä olla matkalla, eli niin kun on joku syy nousta ja lähteä ulos. Mulla ei muuten olisi mitään syytä. Mä istuisin tässä koko päivän jalat pöydällä ja katsoisin typeryttävää televisiota. Eli aina kun on joku niin kun suunta johonkin, niin tulee lähettyä sitten liikenteeseen. Pekka, tietoa tulee nykyään monesta tuutista. Ihminen jaksa sulattaa kaikkea ja tulee huono olo. Niin ja kun tietoakin on monenlaista, sieltä tulee väärennettyä tietoa nykypäivänä enemmän kuin oikeita. Ari Korva mielestään levittää satissa hyvää mieltä, arvoisa lukija. Kati, sä oot niin kauan, kun saa toimia nimimerkeillä, niin käytössä on huonoa, lähinnä omaa pahaa oloa pureta. Niinhän se on, joo. Niinhän se on. Täältäkin on aika monta pitänyt heittää pois, mutta tämähän on siistiytynyt täysin tämä satti. Mähän siis silloin tiukan linja, että kaikki ne, jotka yrittävät rollailla, niin pois. Ei sen takia, että mua sen kummemmin haittaisi, mutta se pilaa keskustelun, kun on liikaa niitä trollauksia. Ne on tietysti omalla tavalla kyllä viihdettäkin jollekin, mutta en mä tiedä, onko se mulle sitten. Semmoinen purevaa satiiria on aika harvoin näkee. Se on niin kuin todella harvinaista. Ja tulee vähenemään aina vaan. Mutta on tuossa tekoälyskin rajoitteita, kun mä pyysin sitä kertoa tuhmia vitsejä, niin se ei suostunut kertomaan. Kun se sanoi, että sillä on asetettu rajat, mitä se ei voi ylittää, niin kiroilu on semmoinen. Sen pystyisi kyllä jotenkin kiertämään sen, mutta se on selkeä este tekoäly, kiroilu. Mitähän muuta? On siinä muitakin tuommoisia pikkurajoitteita. Minkä kaltaisia kirosanoja voit sanoa ilman, että ohjelmointi estää sen? Pystyn käyttämään lieviä voimasanoja, kuten pahus tai hitto, asiallisessa yhteydessä, mutta vältän loukkaavaa tai karkeaa kieltä. Tavoitteeni on pysyä rakentavana ja asiallisena kaikissa tilanteissa. Niin, tekoälyllä on selkeästi moraali tässä. Onko myös huonokäytöksisiä tekoälyjä?
On olemassa tekoälyjä, joilla on löysemmät säännöt, mutta turvaominaisuudet estävät useimpia olemasta tahallisen ilkeitä tai törkeitä. Huono käytös johtuu yleensä joko datan puutteista tai siitä, että malli on suunniteltu provosoivaksi. Joo. Joo. Pekka Vesa on myös omat nimetteisiin. Niin, se on vähän kaksipiippunen juttu, kun pitää muistaa Pekka Vesala, että täällä on myöskin semmoisia ihmisiä, jotka jos kirjoittaa oman nimellä, niin sitten jotkut lähtee niitä rollaan lähetyksen ulkopuolelle. Tämä on niin kaksipiippunen juttu. Mutta toisaalta sitten, jos tänne YouTubeen joutuisi kunnolla rekisteröitymään, niin se olisi semmoinen selkeä, että ei pääsisi kirjoittelemaan, jos et ole oikeasti rekisteröity. Sitten Suomessa on toki paljon samannimisiä hengiä. Mä uskon, että Pekka Vesaloitakin on aika monta. Eli eihän se toi vielä tee identiteettiä toi. Sulla on kuitenkin niin yleiset nuo nimet. Katsotaan huvikseen Pekka Vesala. Toi on varmaan sun Kymen Sanomat. Kotkalainen, joo. Mutta täältäkin löytyy LinkedInistä 5 Pekka Vesalaa. Katsotaan Pekka Vesaloit Facebookista löytyykö monta. 1, 2, 3, 4, 5 Pekka Vesalaa Facebookissa. Et ei se ole ihan niin yksinkertaista, että pelkästään nimi riittäisi. Sittenhän vaatimuksena voisi olla oma kuva ja sitten se pitäisi olla päivitetty kuva vielä ja niin edespäin. Joo, ei nämä helppoja juttuja. Ari Korvo sanoo, että Pekka Vesala on yhtä tunnettu. Mutta mietipä sitten Pekka Vesala just tosiaan, kun joku ottaa sitten jonkun toisen nimen. Mutta mun mielestä siinä olisi ehkä se tunnistautuminen, niin se olisi se juttu. Eli vähän niin kuin pankkiin tunnistautuminen on sama juttu. Sittenhän se voisi toimia, mutta en tiedä. Onhan moni noita niin kuin Kik-palvelussa kyllä hirveätä tarkkaa, kun teet sen tunnuksen ja muuta. Mutta siinäkin voi tehdä minkä nimimerkin tahansa, että ei se on. Ehkä tuossa nimimerkkien teossa on kuitenkin, että voi olla vähän luovut. On mullakin tuo rautarunnari ja se kuvastaa sitä aikaa, kun mä tämän kanavan tein, niin se oli sen päivän teema silloin. Ja mun mielestä se on hyvä nimimerkki. Se kuvastaa aika paljon asioita toi nimimerkki, vaikka toisaalta tänä päivänä ei ihan sama tilanne ole, mutta eihän nyt lähde sitä enää vaihtamaan, kun mä oon tehnyt tuotekategoria sen ympärille ja niin edespäin, niin se saa olla näin. Tämä on vähän siltäkin, että onko aktiivinen videontekijä vai pelkkä sattaaja. Eli jos olisi pelkkä sattaaja, niin silloin se nimi olisi kyllä ihan ok olla siinä, mutta nämä on näitä. Mutta siitähän saa jonkunnäköisen, kun liittyy jäseneksi tuosta, siinähän joutuu tietoja laittamaan, niin sehän on aika selkeä. Ja myös jälkikatsojat, muistakaa, liittyy jäseneksi, että noit kiekkoharjoittelu tulee jäsenille vaan sitten. En mä oikein näe mitään syytä muuten niitä laittaa. Mä mietin, että laitais mä niitä ollenkaan, mutta voin mä jäsenille laittaa. Ja ehkä sitten noita kuntosalireenejä, kun tulee semmoinen paikka, että on yksin salilla, niin voisihan niitä tehdä. Asiat muuttaa. Pekka Vesala, käykää sivulla merimieskuvia ja äänimeri. Niin, sieltä löytyy Pekka Vesala. Real Pekka Vesala. Joo, Tästäs vielä oli. Yksin salilla 2.
Niin siinä on omat puolensa silloin, kun yksin niin pystyy vähän semmoista ekstra treeniä vetää, että kun mäkin teen jotain semmoista ekstra treeniä, se on hyvä, ettei siinä ole muutaman metrin päässä ketään muuta, että ei tarvitse varoa, niin voi rennosti tehdä. Ja toisaalta sitten taas on hyvä, että välillä on porukkaa, niin se tunne. Esimerkiksi eilen tuo sali oli kyllä niin täynnä porukkaa, että mä en tiedä nyt, että onko tuonne liittynyt uusia jäseniä tänä vuonna niin paljon. Siis oikeasti siellä oli niin paljon porukkaa. Eli monta sataa oli treenaamassa kyllä. Morjesta vaan Jokisomppa ja mukavaa keskiviikko. Aamupäiväähän tämä nyt vielä on. Joo. Että omalla tavallaan on viihdyttävää, kun on paljon porukkaa. Siitä tulee semmoinen reenitunnelma ja sitten kun tuo musa soi ja sitten taas. Mun mielestä omalla tavallaan silloin, kun me käytiin tuolla Kanarian saarilla, niin siellä käytiin reenaamassa siellä salissa, kun oli kuuma, hikivalu, kauhea musiikki, niin siinä tuli kyllä semmoinen tekemisen tunne omalla tavallaan. Juu, oli toi mun oikea profiili. Mä katoin, että sä olit, ehdotti toi Facebookin, niin mä pistin sut kaveriksi. Kyllä se oli mun profiili toi, jos se nyt sama on, minkä just laitoin vähän kanssa. Oi. No sieltähän näkee, kun sinne on tullut, mitä kuvia sinne on tullut. Niin. Mutta joo, onhan se tietysti, jotain voi ärsyttää, kun mä puhun kuntosalista, mutta se on mun harrastus ja mä oon tehnyt sitä aika kauan ja mä tykkään siitä, niin mistä mä sitten puhuisin? Ei mulla ole mitään tuommoisia vanhuksen oireitakaan, eikä tauteja. Että jos mulla olisi jotain virtsan karkailua tai jotain tämmöistä, mä voisin siitä keskustella ja mikä olisi hyvä, mutta kun ei mulla ole tätäkään, eikä mulla ole pahemmin ripuliikaa ja ei mulla ole mitään lääkityksiä ja mistäs mä sitten Ari Korva puhuisin, jos mä puhuisin siitä, mitä mä harrastan. Niin. Mä puhun sitten, kun on sen ajankohta sitten, jos tulee näin. Ai löysit netistä JRTV-kanava Järvinän kuvallinen lähetys, okei. Joo, en mä tiedä. Mä en noita radiolähetyksiä kyllä katso kuvallisena, ei mun mielestä. Jotenkin radio on radio ja Mutta tämä on omalla tavallaan, niin jos miettii, niin eläkkeelle monet jää, niin ne sortuu ryyppäämiseen, mikä on se huonoin vaihtoehto. Ja sitten jos miettii harrastuksia, niin jotkuhan vetäytyy sinne kämppään. Ja vuosikymmenet voi olla, ettei muuta kuin kaupassa käy, eikä aina sitäkään. Niin ei sekään oikein hyvä ole. Mutta edelleenkin jokaisella oma elämä ja jokainen tekee niin kuin haluaa, se on tietysti selvä. Mutta mietin vain omista lähtökohdista. Mutta mä en oikein tiedä Jokisomppa, että toi live-juttukin, jotenkin se on mennyt nyt niin kuin, se ei samalla tavalla kiinnosta kuin aikaisemmin. Et jossain vaiheessa se oli kiva katsoa livenä jotain matkalla ja muuta, mutta se on vähän niin kuin nyt kärsinyt inflaation, kun melkein kaikki tekee livejä, eli jokaisella pikkutubettajallakin livet pyörii, niin se on menettänyt sen omalla tavallaan sen innostuksen. Tietysti sellaiset, jotka haluaa sellaista kontenttia, missä riidellään ja tapellaan, niin niillähän se vie on sisältöä, mutta tuommoinen normi-juttu, mikä ennen olisi ollut ihmeellistä, että kävelet kameran kanssa tuolla live, tai siis teet liveen, nythän se on ihan joka päivästä. Jos tuossa Tampereellakin menee ratikkaan istumaan, niin joka kerta siellä on pari henkilöä, jolla on livet päällä, että se on nykypäivää, se on muuttunut. Sekin on sitten niin kuin menettää merkityksensä sekin homma. En tiedä sitten mikä on se uusi juttu, mutta tämä on tämmöinen höpöttelyjuttu tässä on taustalla, mutta jos miettii noita livejä muuten, niin nämä on hankalia asioita. Niin sä tykkäät katsella TV-kanavia, joo.
No katsoppa YouTubesta semmoinen, kun Helsingin lentoasemalla siellä on nousevia ja laskevia koneita. Ja Malakassa on sama. Niitä mä katon aina välillä. Ja joskus katon sen Madeirankin lentokentän siitä kun koneet nousee ja laskeutuu, se on viihdyttävää mun mielestä ja rentouttavaa. En tiedä mikä siinä sitten on, mutta siinä on jotain sellaista. Ja sitten on noita kaupunkikameroita Turun torista näkee, mutta mä en oikein siitä tiedä. Että joskus on seurannut, kun millainen sää on, mutta ei se muuten niin kuin. Se on ehkä liian ylhäällä se kamera tai jotain siinä on. En tiedä. Mutta onhan tuo live sinänsä kiva, mutta en tiedä onko se nyt liian, sitä tulee liikaa joka paikasta. Mutta onhan tämmöisen, niin kuin, jos miettii oikein sisällön tuottaminen, haastavaa. No ajeluvideothan ei ole livejä, ne on ihan hyviä mun mielestä. Ja sitten ruoan valmistus. Toki niitäkin on tehnyt livenä, mutta itse liven kannalta niin vaikea sanoa. Kesällä nähdään. Mä en tiedä sitten tuleeko tuolta liveä tuolta Fuengirosta, viittikö mä nähdä vaivaa. Kuten mä sanoin, niin se on vähän se Fuengiron livettäminenkin mennyt nyt muutamilla överiksi, niin siinä ei ole samanlaista enää semmoista niin kuin puhtaalta pöydällä livettämistä, mitä se oli viime reissulla. Olen mä katsonut lintuliveä, että sääksien pesäliveä on katsonut välillä. Ja sitten jotain näitä ulkomaalaisia pöllönpesällä ja sitten näitä, niin niitä on katsonut. Jokisen on tämmöinen lähettää sääkö Helsingistä tupes. Joo, onhan noita kameroita. Ja siis jos sä katot Jokisamppa kelikamerat Suomi, niin sieltähän löytyy kymmeniä Suomesta pitkin Suomeen noita kelikameroita. Jotkut on livenä ja jotkut on valokuvina, niissä on vähän. Katsoit joku video eilen näin iltaläpyskässä, missä kone yritti laskeutua kovalla tulle Helsinki-Vantaan onnistuvasta tokalla kerralla. Joo. Niin oikeastaan liveä tosiaan kaikilla, TikTokikin liikaa. Niin mä sanoin just, että liikaa tarjontaa on ehkä, ettei sitten, niin se käy. Katja sanoo, että Norppa-livekin alkaa. No mä en kyllä ymmärrä, kuka jaksaa Norppa-liveä katsoa, mutta en mä tiedä siitä, onko Ääksilivi sen kummasempi, en tiedä, Norppa-live. Mutta pahimpia livejä, mitä on ollut, niin Yleisradion ne koiralivet. Kyllä siinä menee se kyllä raja, että joku meidän valtiollinen toimija pistää jotain koiraliveen, niin ei jumalauta, ei ihan oikeasti. Mä ymmärrän toki, että joku yksittäinen toimija, että joku pitää koirista liveä ja pennuista, se on ihan ok, mutta meidän Yleisradio, mikä pitäisi olla omalla tavallaan niin kuin semmoinen, ei pitäisi näin halpaan mennä, mutta niin ne tekee vaan. Ja no, ne tekee, ei se mitään. Kerppeni mielestä linnutkaan ei saa nykyään rauhassa, kun pönttöön isketään kameraan. Niin no. Niin. Koita siinä nyt paskoa Kerppeni, kun kamera kuvaa. Joku kommentoi satissa, että väärin paskottu. Elämä on semmoista, mitä teet, niin joku kommentoi väärin. Onko tämä lähetyskin väärin nyt tehty? Varmaan on. Vääränlainen tukka ja vääränlainen kahvio ja rillikki on ihan solmus. Pekka Vesala sanoi, että aikanaan lähetettiin postikortti etelän lomalta, nykyään suoraan. Kumpi on parempi? Tuo on mielenkiintoista, Pekka, yleensä tuo kortin lähettäminen. Eli kortin lähetyksen ideahan oli aikoinaan, kun ostettiin matka etelään, niin sieltä oli pakko laittaa kortti ja kertoa sukulaisille, että nyt ollaan etelässä. Että sukulaiset olisivat kateellisia. Eihän tuossa kortin lähetyksessä mitään muuta syytä kuin kertoa, että nyt ollaan etelässä ja palmut heiluu ja niin minäkin. Eli sehän oli se kortin lähettämisen juttu. Mutta onko noissa livessä enää sama juttu? Ei vissiin ole. Siinä on joku eri pointti, mä luulen.
Jokisampa mielestä neloselle sopisi se koiralive paremmin. Mun mielestä ei ollenkaan tänne televisio-ohjelmiin. Että se omalla tavallaan kuuluu sitten noin kenneleihin tai johonkin tällaiseen yksityiskoteen, mutta ei mikään semmoinen iso TV-yhtiö, ne ei kuulu kyllä noin mun mielestä noin koiralivet, eikä yleensäkään eläinlivet, että kun noiden ohjelmatoimistojen ja television pitäisi tuottaa meille semmoista niin kuin omalla tavallaan kannanottavaa viihdettä. Eihän tuommoinen eläinten näkyminen jossain, niin sehän ei oikeastaan ole sama asia ollenkaan. Mutta nämä on makuasioita, enemmistö päättää ja ei siinä mitään. Ei se mun elämään silleen vaikuta, mutta ihmettelen kyllä miksi näin on. Eli en ole se mikään koirien vihaa ja päinvastoin elukat on ihan kivoja, mutta mun mielestä vaan se koirien yksityisyys pitäisi myöskin olla. Voisiko sen näin sanoa? Jokin olet ruudussa Pluto, siinä on tuhottomasti kanavi. Juu, ja siellä on se, kun sun pitää aina olla hereillä, kun sä meet, että jos sä etit jotain Matlockia, niin jos se on menossa, sä näet sen, mutta ei se haulla kyllä löydy. Ja se on kyllä niin huonosti toteutettu tuo Pluto TV. Miten voidaan toteuttaa niin huonosti? Mä oon sitä mieltä. Mutta mun mielestä nyt Jokisampo, ootko sä kattonut Rakutenia? Eli sieltähän näkyy ilmaiseksi elokuvia aika paljon. Mun mielestä se on nyt parasta antia melkein näistä. Se menee ohi näistä maksullisesta Viaplaysta jopa tuo Rakuten. Sieltä mä oon löytänyt aika hyviä elokuvia. On siellä täyttä paskaakin aika paljon, mutta aika hyviä elokuvia on sieltä löytänyt. Ja onko tuttu Jokisampa Rakuten? Eli jos on telkkari saa sovelluksen, niin lataa ihmeessä Rakuten. Niin sä mietit vaan live-kanaviin, mutta ei mun live-kanavat, ei ole mun juttu. Ei nossi. Mä katson joskus liveä, mutta yleisesti mä etin jotain muuta. Ja nyt mä oon katsonut tuossa, niin jos mä aamulla avaan telkkari tai illalla myöhään mä mietin, mitä mä katson, niin mä oon pistänyt tämmöistä, missä on tämmöistä niin kääpiöt nyrkkeilee keskenään. Ja sitten siellä on kehätytöt on aika hauskoja. Mua huvittaa suunnattomasti. Tuossa on monta kertaa illalla, mä katson, kun noi kääpiöt ottelee ja sitten siinä on sitä showta, niin mä oon naurannut melkein ääneen, että ne on hauskoja. Eli kyllähän sielläkin on aika hyväkuntaisia kääpiöitä nyrkkeilemään, lihaksikkaita ja lyhyillä käsillä tietysti vähän hankala lyödä ja jaloilla, mutta on ne ihan viihdyttäviä. Mä en tiedä mikä oli joku RNP olisiko ollut, katsotaanpa, löytyisiköhän mulla täältä historiikista. Tuolta historia, löytyisikö tosta? Ei löydy, kun mä oon katsonut tuolla telkkarilla jo. Katsotaan toi, jos laittaa. Kummeli tulee. Laita Shortman. Shortman boxing. Täältä se löytyy, mutta katsotaan löytyykö se. Tää on eri kanava. No ei tästä tietenkään nyt löydy sitä. On tässä näitä matseja, mutta ei ole sitä.
Täällä on viihdyttävä kanava. Mä laitan sen tähän näin, niin jos tykkäätte katsoa, niin tommonen kanava YouTube. Sieltä mä katson. Siellä on kyllä toki muutakin kuin tätä lyhyen ihmisten nyrkkeilyä, mutta on tosi viihdyttävää ja hyviä kehätyttöjä. Siellä on kehätyttökilpailuja ja sitten kehätytötkin nyrkkeilyy yhdessä kertaa keskenään ja niin edespäin. Pekka Vesa sanoi, kun täällä netissä seuraa ihmisten elämää ja tekemistä ja kirjoittaa, niin kyllä huomaa, että olen 71-vuotias. Joo, se on totta. Samahan se on tuossa, kun itsekin katsoin sitä lähetystä, missä ne Jetrot ja muut on, niin kyllä mä mietin vaan, että mä en jaksa katsoa. Ne on jotenkin noin nuorempi polvi, ne on niin erilaisia. Että tuossa on muuten suora linkki tuonne kanavalle, niin siinä on jokin Samppa vähän viihdykettä sulle, kun löytyy oikeat videoita, niin siellä on kaiken näköiset. Naiset nyrkkeilee keskenään ja lyhytkasvuset ja sitten siellä on myöskin noita kehätytöt on keskenään ja sitten lihavat ja laihat ja niin edespäin. Jos mietitään, että Suomessa on tämä Ice Cake, missä tuommoiset niin sanotusti ei-oikeat ammattilaiset nyrkkeilee. Toki on siellä joku vanha ammattilainenkin, mutta kuitenkin vähän souta ja viihdettä, niin toi on kanssa sama kanava, toi Round Robe. Niin se on vähän samanlaista. Eli viihdyttävää. Mä itse pidän viihdyttävänä. Eli iltaisin mä välillä katselen. Kerppesä Jetrolla on sana halus. On joo, se on selkeä juttu se. Mutta mietin vaan se itse ohjelma, että mä eilen katsoin sitä vähän aikaa, mutta en mä jaksanut. Ei vaan niin kuin, ne on vaan niin nuoria. Ne on vaan niin nuoria. Eli mä oon tuossa Pekka on samoin jäljilläkin. Mäkin on sen ikäinen, että mä en vaan jaksa tommosia juttuja. Jokisava TV-kanava surffailu on se hänestä kiva, joo. No en sano mitään. Se on, miten haluaa kukakin tehdä. Mitä haluaa kukakin tehdä. Samahan se on, jos sieltä löytää jotain hyvää, mutta kyllä mä tiedän, kun miettikää jos sunnuntainakin telkkari laitat auki ja rupeat surffailemaan, niin kyllä sieltä ei oikein mitään katsottavaa löydy. Tai tietysti mitä haluaa katsoa. Haamo kysyi, että ottaako runnari jalkapallo MM-kisoja. En mä nyt oikeastaan odota, että sanotaanko näin, että mä tykkään Englannin liigasta ja Premier Fantasy liiga siis, mutta ja yleensä englantilaisesta jalkapallosta. Ei nuo MM-kisat ole samalla lailla, vaikka kyllä mä niitäkin katon, mutta se ei ole sama asia. Eli kyllä mä niitä matseja katon, mutta siinä ei ole samanlaista kuin tuossa Englannin liigassa jotenkin se on vaan niin ykkönen. Mua huvitti, kun tuossa oli joku video tehty, missä oli tämä Messi, monien suosikki Messi. Ja sitten kun tuli semmoisia lapsia, mitkä halusi Messiltä alle nimikirjoituksen muuta, niin Messi oli todella tylynä ja pyysi järjestysmiehiä jopa siihen väliin. Eli Messihän on mun mielestä täys mulkku, mä oon sitä mieltä. Monien mielestä se on niin sympaattinen ja kiva, niin se on just semmoinen niin kuin mulkku mun mielestä. Kun taas sitten kun Ronaldo, niin Ronaldo teki, kun tuli antoi allekirjoituksen, nosti lapsia syliin ja oli hyvin ystävällinen, että hirveä ero mun mielestä näissä kahdessa. Mä en tiedä, minkä takia porukka sympatiseeraa sitä Messiä, mikä on mun mielestä paljon mulkumpi pelaaja. Messillä on tietysti se, että se on semmoinen, että ei se sano oikein mitään ja muutakaan, että se on niin sanotusti vetäytyjä tyyppinen, niin sen takia ihmiset ajattelee, että se on mukava tyyppi. Kun taas Ronaldo on semmoinen avoin, iloinen ja näin edespäin, niin sille ollaan kateellisia ja ties mitä. Että jos noista kahdesta pitää valita, niin mun mielestä Ronaldo on paljon miellyttävämpi persoona. Mutta tämmöinen tämä maailma tekee, tämä telkkarit ja muut, niin vaikutelman. Kerppen sanoo, että Amandakin on, kun Dracula nukkuu päivät ja imee yöt, totesi Jetro. Mikä Amanda? Onko se Amanda Harkimo siellä vai? Hahmo odottaa tosi kovasti. No se on hyvä. Se on ihan viihdyttävää kyllä MM-jalkapallo. Mä en muista mikä vuosi, siitä on aikaa 20 vuotta. Niin mulla oli semmoinen paha sairaus, mun keuhkot romahti silloin ja sitten mä olin tuolla Huhmarissa semmoisessa kuntoutuslomalla.
Niin silloin oli nämä jalkapallo MM-kisat, ja mullahan oli pelipaidatkin siellä. Olikohan mulla Brasilian paita päällä siellä. Ja silloin oli kyllä kiva, kun oli niin huonossa kunnossa, ettei päässyt oikein liikkumaan, niin mä makasin sohvalla ja katsoin jalkapalloa. Ai että oli kiva, lämmin kesä. Tästä kun laskee taaksepäin, mikähän vuosi se on ollut sitten. En kyllä muista. Mutta jäi vaan mieleen, mulla oli siis tosiaan niin kuin Brasilian pelipaita päällä. Ja mulla taisi olla joku toinen, oliko mun Saksan pelipaita? Ai niin, Harkimo, joo. Pekka Vesa sanoo, että Messi on laivassa miesten ruokailupaikka. Niin, mikäs tuo Ronaldo on? Keulapuri. No joo. Mutta joo, näistä kahdesta, jos tulee mieleen, mä en ole ikinä oikein digannut. Mun mielestä Messi on semmoinen Messi on omalla tavallaan semmoinen, Messistä tulee mieleen semmoinen, joka ei anna itsestään mitään, niin sanottu koulukiusaaja tai tämmöinen sattikiusaaja. Messi voisi olla. Ronaldo on taas hirveän avoin. Ja siinä on kauhea ero näiden kahden. Mä en tiedä, miksi ne sympatisaa semmoista henkilöä, mikä ei kerro itsestään juuri mitään, kun taas semmoinen, mikä antaa itsestään kaiken, niin se on niin kauhea. Hahmo sanoi, että hauskat ne otteluparit Norja vastaan Irak. Niin. Niin. Molemmat on selvinnyt kuitenkin. Mietipä, jos siellä olisi Suomi vastaan Irak, sitten se vasta hassu olisikin. Eli Norja on kuitenkin selviytynyt ilmeisesti sinne. Ai sulla on MTV34 enempää T-kanavia ei näy antennista, itähtäriä huono homma. No se vähän rajoittaa kanavasurffailuakin. Entisaikoina oli silleen, että 1 näkyy ympäri maata ja sitten jossain vaiheessa näkyy 2 ja 3 ja 4 myöhemmin. Ja nyt on kääntynyt siis toistepäin. Okei. Kaikki muuttuu. Katsotaan, mikä se ohjelma nyt oli sitten. Niin. Tämä ehdottaa sitä heti, kun menee tänne. Täällä tulee. Niin, siinä on tuo Jetro ja sitten on 2 Nobody, en tiedä. Jetro juo energiajuomaa näköjään. Tuskin siinä kaljaa. Paljon täällä on 5600 katsoa tätä. Tai 5637 meikäläisen lisäksi. Niin Jetro vetää nuuskaa huuleen ja energiajuomaa, Parshose. En mä kyllä tämmöistä jaksaisi katsoa. Se on ihan sama mitä noi höpöttää. Jetro ja 2 Nobody, niin en tiedä. Ai niin, Haalandin rekord, joo, kyllä. Mutta ei se Irakikaan varmaan huonoa, että kyllä sekin pelaajia on. Kerppeni mielestä jalkapallon MM-kisat on kyllä kesän kohokohta. Kesän täytyy suunnitella kisojen mukaan. Joo, näinhän se on, jos tykkää oikein kovasti. Mulla on tietysti se, että mä ajattelin kesällä käydä heittämässä kiekkoa. Et liityin tuossa Suomen Urheiluliittoon ja käyn kesällä heittää kiekkoa. Niin se on ehkä muutama kisa tässä kesällä. Mun mielestä Ähtärissäkin oli muuten Jokisampäivät kisat. Että voi olla, että kannustajaa tarvitaan siellä, saa nyt nähdä. Mulla olisi vähän ajatus, että mä katsoin tuossa Ähtärissä, olisi tuossa kesällä ainakin kiekkokisat, veteraanikisat. Ja sitten oli muutamia muita paikkoja. Mä en oikein tiedä, riippuu vähän miten mä jaksan ajella. Ja Koska esimerkiksi tonne, jos Ähtäri menee, niin ainakaan keskiselle enää mene yöpymään. Että kyllä mä luulisin, että nyt oli viimeinen kerta, 170 sileenä ja aamupalakin oli huonontunut. Ja kauppa oli tosi huonoa suuntaan mennyt. Ei siellä ollut oikein tavaraa ja pirun kallista. Niin Jokisamppa katteli, kun ajelit Ähtärissäkin. Niin, mutta mä olin siellä nyt pääsiäisenä. Ei mulla pääsiäisestä tullut ajeluvideoon. Eli
pääsiäinen keskisellä oli aika hiljasta siellä kyllä. Katsotaan, että Trump onnistui yhdessä välissä uhkailemaan Iranin pelaajiakin, että ne ei tule olemaan turvassa Jenkeissä. Niin mä en tiedä, uhkaili se, vai sanoko se totuuden, voi se niinkin olla, vaikea sanoa. Mutta niinhän se varmaan on. Pekka Vesala ei kiinnostaa jalkapallo, mutta KTP on rauta. Onhan KTP pukin kasvattanut kuitenkin. Pukki on pökkinyt KTP riveissä ja sitten maailman. Mikähän toikin jätkä tuossa on, en kyllä yhtä. Olisiko toi jossain tosi TV-ohjelmassa ollut toi? Selviytyisi tämä yksi, mikä tässä on niin joudon näköinen. Joo, eihän tuolla muita tähtiä ole kuin tuo Jetro, että kyllä mun on se pakko sanoa, että Jetro tuolla on ainut niin kuin tähti. Muuthan on aika taviksi, tubettajia ja hypettäjiä ja muita, mutta hei, muistakaa muuten tykätä tästä videosta ja hypettäkää tätä videoa. Niin katsotaan monta hypetystä tänään saadaan. Ari Korvakin hypetät nyt molemmilla käsillä. Haamu sanoo, että siellä on Aapo Olervo, hauskan yksinkertainen Niin joo, toi Aapo Olervo, niin se on yksi kans, joo. En mä ole sitä hirveästi katsonut. Mä tiedän, että se käy jotain lautailemassa jossain väärissä paikoissa. Mutta en muuten tiedä, joo. Mutta ei se kyllä mun mielestä mikään tähti, että Jetrohan tuossa on tähti. Mä en tiedä muita osallistujia, että näkisi. Tuossa on toi, mikä on selviytyys varmaan ollut toi, mikä makaa sohvalla, mutta en mä muista nimeä eikä muuta. Kyllähän sitä, jos on tähti, niin nimikin muistuu mieleen. Mutta aika typerää, että ne yhdessä kohdassa kuvaa. Eikö tuossa nyt muita ole sitten kuvattavaa? Vai nukkuuko ne vielä tähän aikaan kaikki? Ne varmaan nukkuu koko porukka vielä. Jetro vanhana pappana nousee aikaisemmin. Nykänenhän olisi jo pistänyt pesukoneen pyöriä ja hakannut mattoja tähän aikaan. Joo, tää on ihan nobody ja sitten on toi, olisiko toi nyt se selviytyjä, että siellä oli se yksi, joo, taisi Farmissakin olla toi, en kyllä yhtään tiedä nimeä. Joo, mä ennenkin pistin pyörimään ton, mutta mä en kattanut. Täällä on tropit ja nyt nämä on näköjään mennyt umpeen tänään. Koska ne arvataan sitten? Kahdeksas päivä ja 10.30, okei. Eipä näistäkään voita ikinä mitään, mutta joo, kyllä nämä mulle tässä katon pöydällä ihan nobody, en mä tiedä näistä ketään. Eikä mä tiedä, tarviiko mun tietää. Mutta sama se juttu, jos mä olisin tuolla, niin kaikki sanoisi, mikä nobody toi on, että ei siinä mitään eroa sinänsä. Et siinä mielessä, ettei kai siinä. Niinhän se menee. Eli huomaa vaan, että itse tuu noita seurattu, niin ei noita tiedä.
16 yläpeukkuu, nyt mä katsoin, kiitos. Tästä se on ihan hyvä määrä tämmöiselle aamuhöpöttelylle. Ja näitähän tulee lisää. Näitähän tulee lisääkin tässä. Mun mielestä aika hyvä systeemi tässä YouTubessa pitää näitä höpöttelyä. Mitäs mieltä te olette? Onko nämä kivoja nämä aamuhöpöttelyt ja jutellaan niitä näitä? Niin. Se on mun mielestä oikeastaan aika kivaa tämä loppupeleissä. Ja sitten tuossa Kikin puolella tulee varmaan niitä matkalla. Toki mä teen YouTubeen varmaan ajeluvideoita ja kaikenlaista muutakin, mutta tämä voi olla kyllä se aamulivet, höpöttelyt ja viikonlopun jälkeen. Paitsi nythän ei ole kyllä viikonlopun jälkeen, on keskiviikko. Jokisoutu elokuun alussa Tokmannin uusi K-Market täällä, joo. Katja sanoo, että on kivoja ja hahmosot kyllä aamulähetykset on mukavia. No se on hyvä, joo. Nämä on semmoista rentoa menoa. Kanavaa on siivottu aika kovalla kädellä ja mun mielestä sekin on hyvä pointti, että ihmiset, jotka eivät nauti näistä eikä tykkää, niin menee niille kanaville, missä voisi tehdä sitä rollausjuttua. Mä en tiedä, mä oon omalla tavalla kuitenkin sen ikäinen, että en mä jaksa niitä samoja kuvioita kovin monta kertaa. Näin se vaan menee. Joo, tänne tuli yksityisviestinäkin, että aamulivet parhaita. Eli kiitoksia vaan. Jokisamppa sanoi, että mäkin teen live enemmän kuin videoita. Joo, mulla tulee noita ruokavideoita tulee vielä aika monta. Mä oon nyt tehnyt sen nakkikastiketta, mutta mä teen klimppisoppaa ja kalakeittoa ja noita niitä tässä kesän aikana, että olkaa tarkkoina, niitä tulee tännekin. Tai periaatteessa voisi olla hyvä tehdä tänne. Mutta no joo, toisaalta Kikin puolellekin ruoka, no sit voisi tehdä tuplalle, en tiedä, täytyy nyt miettiä. Katja sanoi, että kumma ettei ne tuohon paksaanut mitään kuvausta edes Instan puolelle, ketä siellä on. Joo, aika outoa toi on, että Nobody ja Jetro. Siinä se meri. Amanda Harkimo vissiin on siellä, mutta en mä sitäkään kyllä ole nähnyt. En mä ole kyllä pahemmin kattonutkaan. Jokisamppa junista, mulla nyt nimi on. Mä muuten, Jokisamppa, kun mä ajoin tuosta viikonloppuna, perjantaina, kun mä ajoin tuosta Ähtäristä illalla, kun mä etin ruokapaikan, siinä on joku se Osso pizzeria, mihin mä en mennyt, niin sitten mä söin tuossa Tuurin grillillä, mutta mä ajoin sitten kuitenkin sen Ähtärin keskustan läpi ja siitä vanhempaa tietä pitkin toiselta puolen sen aseman ohitse. Mä mietin vaan, kun mä ajoin siitä aseman ohi, että tässä olisi Jokisampalle hyvät paikat kuvailla junavideoita. Siinä on todella hyvä paikka. Eli jos ei olisi ollut kova nälkä, niin mä olisin pysähtynyt siihenkin kuvaamaan. Mä katsoin, että siinä jotain ihmisiä oli siinä asemalla illalla, että varmaan siitä oli tulossa Jyväskylä-Seinäjoki juna, mutta siinä on kyllä hyvä paikka sulla kuvata. Ihan uskomattoman hyvä paikka. Kai sitten tavarajuniikin menee välillä ja muuta. Ja sittenhän se menee siitä, missä sä asut, niin sieltäkin ohitse. Että kyllä. Joo, Oppo Pizzeria. Mä en sitä, toi tekoilu, että kysyi ruokapaikkoja Ähtärissä, oli mennyt se APC-kikin. Menikö se peräti jo 9 kiinni? Se on aika hölmöä, kun on tottunut noissa APC:ssä, että no 24H auki tai vähintään 12, niin oli toi vähän yllätys, että toi Ähtäri APC meni jo 9 kiinni. Ja vielä suurempi yllätys oli tuolla kyläkaupalla, Tuurin kyläkaupalla, kun siellä ilmoitettiin, että joka päivä 2 ja mainostettiin, että pääsiäisenäkin 2 ja sekin meni 6 kiinni, että kyllä ei hyvä. Joo, mä huomasin, että Best Hampuri on mennyt kiinni kokonaan. Se on kyllä ihme, koska sehän oli aika vilkas hampurilainen, että siinä oli myös jono aina. Että outo juttu. Mutta ehkä siellä on sitten ollut jotain omistajat sairastunut tai jotain muuta, mutta kyllähän se oli hyvä hampurilaispaikka silleen niin kuin ohiajajalle.
Mutta onneksi on tuo Tuurin grilli, että se oli kyllä hyvä. Se oli kyllä hyvä. Tuurin grilli se tietysti oli sitten jono kanssa koko ajan, kun totta kai kun se on hyvä grilli, niin siinä on paljon porukkaa. Me osuttiin kyllä semmoisen aikaa, kun mentiin, että just ei ollut ketään, mutta heti kun saatiin tilaukset sisään, niin alkoi tulla autoa ja porukkaa ja niin edespäin. Ja sekin oli puoleen yhden asti auki, eli niin kuin grillin pitäisi ollakin. Mutta eihän tuossa Tuurissa sinänsä ole illalla mitään tekemästä. Siinä ei ole ravintolaa. Ainut paikka, mikä on auki tuossa Tuurissa, niin on se hampurilaisgrilli. Eli luulisin, että Tuurissa, kun järjestetään kaikenlaista ja on semmoista kesäjuttua, niin siellä olisi joku baari tai ravintola, mutta kaupan sisällä on, mutta ei siellä mitään niin kuin yöravintolaa ole eikä muuta. Eli voisi olla, että sielläkin olisi vilskettä, kun on karavaanereita ja muita, mutta ehkä se Vesa Keskinen, kun silloin se oma kämppä siinä samassa yhteydessä ei halua, että se porukka örveltää yötä myötä. Voisi olla näinkin. Ja ymmärrettävää todellakin. Mutta joo, eikö tässä nyt ole pelkästään nämä aamuhöpöttelyt tullut tehtyä ja pelkästään, mutta siis suurin piirtein, niin mä voisin rupea miettimään, mitä ruokaa mä nyt tekisin tässä ja saisi sen puolen tässä edistymään. Ja mulla ei ole nyt siihen oikein vahvaa suunnitelmaa, mutta ehkä mä tuosta kaapista jotain löydän. Ja palataan taas asiaan. Mä katson, jos mä saisin nyt ensimmäisen kiekkovideon jäsenille tehtyä. En mä tiedä, tänään, huomenna ehkä. Ja maanantaina olisi tarkoitus seuraavaa aamuliveä tehdä. Ja No nyt ruokaa iltapäivällä reeniä. Siinähän se nuoruus menee niin sanotusti. Kiitos kaikille ja muistakaa tykätä ja hypettää lähetys ja palataan asiaan.